Pluto lakkaisi olemasta planeetta. Mä oon vieläkin Niin mitä sitten tapahtui? Kun me saadaan niin, musta mm. aukko niinku reaktoriksi. Mä ollaan ymmärretty tämän meidän niinku tarina väärin. Pari hassoa vuotta sitten mä oltin pelkkiä apinoita. Tähän selittää kaiken. Onko ihmiset avaruudessa yksin? Tätä pohditaan tämänpäiväisessä puheenaiheen podcastissa. Meillä on täällä vieraana avaruuden asiantuntija, teoreettisen fysiikan professori ja siihen päälle vielä nyt liitteen ensimmäistä Tuomas Peltomäki. <laughs> Kyllä. <laughs> <Ja> sit... <laughs> Kuka ei kuulu joukkoon. ja sitten sen lisäksi ää, meillä on tähtitieteen tohtori Aalosta Joni Tammi. Ihan lyhyesti vielä esittelettekö itse tähän alkuun? Joo. Mm. No tosiaan Joni Tammi, tähtitieteilijä ja Aalto-yliopistossa radioobservatorion johtaja. Tuomas Peltomäki, idiootti. <laughs> Ja tänään puhutaan tähtitieteestä muun muassa ja myös sitten avaruuteen liittyvistä asioista. Joni, mitä tähtitiede on? Mitä tähtitiede tutkii? No siis tähtitiede on no, luonnontiede. Tutkii avaruudessa olevia asioita, eli kaikki mikä, mikä ei ole tässä niin kuin ihan lähettyvillä. Äh, mennään tästä, tästä parista kilometriä ylöspäin ja sitten, sitten tota, siitä sitten maailmaa loppuun asti. Niin se on kaikki, kaikki siinä välissä on tähtitieteen ala, Okei. Okay. Äh, milloin, onko siitä jotain niin kun historiallista äh, näkemystä tai sel selkoa, että et milloin tähtitiede on syntynyt? Kuinka, kuinka vanha tiede se no on? Siis tähtitiede on, on ihan vanhimpia tieteenaloja ihan niin kuin mitä, tahansa, tahansa, tavalla laskettuna. Ja tämä tiedetään siitä, että, että tota, äh, niin muinaiset babylonialaiset, että yleensä aloitetaan puhe, että mu, jo muinaiset roomalaiset, mutta, mutta on niin kun, modernia historiaa, siitä mennään vielä monta tuhatta vuotta taaksepäin, päästään muinaisiin babylonilaisiin ja, ja egyptiläisiin, niin, niin he Siellä oli niin kun, ja silloin oli tähti, tähtitieteilijä papit, äh, jotka, tota, äh, jotka niin kun, luetteloi tähti, niin taivaan asioita, tähtiä ja, ja, ja muuta, myös niin kun, sitten vastaavasti tuolla, tuolla tota, äh, Egyptissä, Egyptissä tosi kauan aikaa sitten monissa kulttuureissa. Eli, eli ei osata sanoa, miten, kau, miten niin kuin vanha tähtitiede niin kuin tieteenä on tai tutkimusalana, mutta siis ihan vanhimpia. Oliko se silloin Babylonia aikaan kuitenkin semmoista puoliksi uskonnollista? Va varmaan on niin jonkunnäköinen erotus olemassa siinä, että missä vaiheessa on ruvettu ö, tarkkailemaan taivaan kappaleiden liikkeitä niin kuin niin kuin, että katsotaan, miten ne liikkuu tai mitä ne on. Ja sitten sen päällä on kulkenut semmoinen että mitä ne merkitsee niin sielu joo joo, on. joo nimenomaan just, just tota, nimenomaan Babyloniassa Mesopotemiassa ja näissä kulttuureissa, niin siellä se tähtitiede oli sitä, että se liittyy niin kuin ennustamiseen. Eli halut, ei oltu sinänsä kiinnostuneita, ei edes tiedetty, että välttämättä, välttämättä tähdet ja planeetat on, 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 vaikka taivaankappaleita, vaan nähtiin, että ne on ilmiöitä taivaalla ja ne ajateltiin, että ne kertoo jostain jotain. Ja sitten tosi nopeasti niin kuin huomattiin, että muutamat näistä tähdistä, että kaikkein kirkkaimmat liikkuu siellä taivaalla, eli planeetat ja ne alettiin sitten assosioida Jumaliin ja, ja tämmöisiin niin kuin merkittäviin asioihin. Ja näistä nähtiin kaikenlaisia, kaikenlaisia tiettyjä, niin kuin, äh, tiettyjä niin kuin ilmiöitä ja ennusteita. Äh, ja oli, se oli tavallaan niin uskon, uskontopuoliksi, ja sitä, sitä käytettiin myös politiikkaan. Eli oli tiettyjä, vuoro, niin, tiettyjä äh, niin kuin päiviä tai tiettyjä kuukausia, jolloin kannattaa mennä sotaan, ja jolloin ehdottomasti ei kannata mennä, tai jona, jolloin kannattaa vaikka vaihtaa kuningasta tai muuta vastaavaa. Ja oliko se... Niin tulee mieleen, että se on ollut silleen, että toi on ollut se pääasiallinen niin tutkimuksen kohta tai harrastelun kohta, mitä nyt sanotaankaan. Ja sitten siinä sivutuotteena on saatu karttoja, tähtikarttoja, niin niiden positioita, pikkuhiljaa kertynyt sitä matskua, mistä on, sitten on kertynyt se massa dataa, mistä sitten myöhemmin alkaa ruvettu laskemaan, että liikkuu tälleen tai että siinä on jotain säännönmukaisuuksia. Joo, siellä, tai joo, tuossa jo, mennään jo sitten tota, äh, niin kuin, äh, kreikkaan tyyliin niin vuosi 130 ää, ennen ajalaskun alkua, niin sitten alettiin jo niin kuin, laskea tähtiä ja, ja kartottaa niitä ihan sen niin kuin, ää, niiden ymmärtämisen vuoksi. Silloin se oli oike, oikeastaan niin kuin tiedettä ää, ja silloin, silloin niin, no, si, siitä niin kuin alkoi se, että milloin, mi, miten tämä niin kuin ennustaminen eli astrologia ää, alkoi niin kuin erota tai to, itse asiassa toisinpäin, miten niin kuin astronomia eli tähtitiede alkoi erota ennustamisesta eli astrologia ja vaikka nämä pitkään vielä jatkuu, jatkoi tavallaan vähän niin kuin yhteiseloa, niin sitten tässä vaiheessa, just kun alettiin tosiaan niin kuin vähemmän kiinnostua niistä, että mi mitä nämä kertoo meille jumalten tahdosta tai, tai, tai äh, mikä on huono päivä tehdä mitäkin, niin ja enemmän siihen, että, että mitä nämä oikeasti on, mitä nämä kertovat meillä meidän ympäristöstä, mihin näitä voidaan käyttää, mitä nämä voiko näitä käyttää ajan ennustamiseen tai versus, versus niin kuin, äh, jonkin niinku enteisiin, eli, niin eli, silloin se alkoi olla niinku tiedettä. Eli ihan alkuun astronomia ja astrologia on, on ollut ne on ollut ihan, niinku samaa joo, ne on ollut, ollut, oikeastaan ihan, ihan sama. Ää, ja kuinka paljon astronomeja päivittää harmittaa se, että se on ainoa tieteen ala, missä se nomi on siellä tieteen puolella ja no. logi on siellä hölön, puolella? Mulle sanottiin, että tässä saa eli, eli vastaan ihan vitusta. <losti> ää, no siis joo, eli, mutta on tavallaan niin Eli siis, kun sanon sanon että mä olen astronomi, niin uh, muutama vaihtoehto. Vaihtoehto yksi on se, että, että okei, okay, uh, tutkitte ufoja, tai onko näky, näkynyt ufoja tai, tai muuta. Toinen on se, että, että uh, tehdäänkö horoskooppia. Eli tota, no just tämä niinku ekologi, ekonomi, astrologi, astronomi, ne on, ne on niinku aika, aika, aika tätä eri juttu. Mutta toisaalta se on tavallaan siistiä, että meillä on, niinku, meillä on oikeastaan niinku ainoita tieteen aloja, jossa tämä niinku meidän historiallinen pseudotiede on vielä elossa. Mietitään niinku matemaatikkoja, ne ei enää niinku joudu ei tule vastaan naistelehdissä tai, tai niin kuin Hesarissa, en tiedä Hesarissa enää, mutta, mutta jossain iltapäivälehdissä tulee horoskooppeja, niin he, matemaatikot ei joudun tappelemaan numerologiaa vastaan tai, tai <coughs> kemistejä, ei, <coughs> niin, ei niin. kysellä, kyse, että no, yrittänyt tehdä kultaa. <coughs> Mielestäni olisi hauska idea, että Hesarissa joku, <coughs> tota, luetaan vaikka edellisen päivän lehden niin kuin kirjainten numeroarvoja ja päätellään siitä, että <coughs> mitä olisi tulossa. <tos> <tos> Joo, ei, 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 ei huono. No, siis me ollaan niinku mietitty, että täh, tässä on tavallaan semmoinen toinen asia, mikä vähän niinku syö miestä, miestä ja tutkia, on se, että, että me ollaan mietitty, että äh, perustutkimuksessa on vähän vaikea välillä saada rahoitusta. Niin, että, <tot> et, jos me oikeasti lähdetään, niin rahoitus vielä tippuu, niin sitten me aletaan niin tekemään, niin kun, no, mehän, niin kun, siis on, on radioastronomi me tehdään radioastronomiaa, niin me aletaan tekemään radioastrologiaa. Eli me aletaan niin kvasareista ja muista tällaista kohteista tekemään horoskooppia. Uh, horoskooppeja. Yeah, yeah. Ja ne todennäköisesti myös paljon enemmän kuin mitä. Ihan, mitä ihan varmasti löytyy maksajia. <coughs> niin. Joo. Öm, missä vaiheessa tähtitiede meni, kehittyi siihen pisteeseen, että, et sit sitä pystyttiin niin hyödyntämään jossain tämmöisessä ihan niin konkreettisessa? Uh, Okei, okay. to, on se on, on myös tosi aikaisin, koska, koska tota, monissa eri kulttuureissa löytyy. Äh, no se on vähän sillä että. Äh, miten tämän nyt äh, Eli monissa kulttuureissa löytyy esimerkkejä, missä on käytetty tähtieteellistä tietoa, esimerkiksi äh, auringon nousu- ja laskuaikoja, äh, milloin pitää kylvää. Kylvää vaikka mitäkin. Etelä- ja Väli-Amerikasta löytyy hienoja tämmöisiä vuoden rinteisiin tehtyjä porastuksia, missä näkyy, että kun aurinko nousee tietysten tämmöistä niin kuin lovesta, niin silloin pitää istuttaa tätä ja tätä. Hmm. Ja, ja niin kreikkalaisilla oli, oli just tällaisia, hesiot kertoo, että miten, miten silloin kun niin kuin, ää, seulaset näkyy tietyssä, tietyssä suunnassa, niin silloin, silloin, ei saa lähteä merille, koska silloin tiedetään, että kohta alkaa, alkaa myrskykausi. Mm. Äh, eli Me voisi niin... kuvitella, että esimerkiksi kuun vuorovesi on vaikuttanut elämään niin kuin vaikka kuin paljon. Joo, niin se on, joo, just tulee mieleen, että se on, niin kuin, että se on ollut varmasti tosi vahvasti linkittyneenä siihen niin kuin mystiseen tähtien kautta ennustamiseen, myös kuun liikkeet on seurattu, ja sitten siellä on kuitenkin ollut ihan niin oikea vaikutus taustalla, joka Joo, se, merenkävijöihin vaikuttanut. Ihan nimenomaan, hiirrystä. siis kuu ja, kuu ja, sitten, sitten merenkävijöistä niin aurinko ja muut tähdet, eli, eli tota, kun tullaan sitten siitä, siitä niin kuin, ää, navigointiin, niin siinähän tähtitiede on, on ollut niin varmaan yksi merkittävimpiä tämmöisiä niin kuin, ää, mahdollistajia. Eli kun pystytään, pystytään vaikka, niin kun tajutaan, että, että pohjan tähdestä pystytään laskemaan meidän, meidän niin kuin, ää, tavallaan, niin kuin et, miten et, etelässä tai pohjassa ollaan, niin, niin siitä pystytään hyvin, ja, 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 ja miten tietyt tähdet nousee tietystä suunnista, niin siitä pystytään, niin kuin, se oli jo ensimmäinen sellainen, missä tähtitieteellistä, tähtitieteellistä niin kuin ymmärrystä ja tietoa pystyttiin tuomaan niin kuin, ää, muiden alojen ihmisten käyttöön. Totta kai sitten, sitten esimerkiksi just tämä no, vuorovesi tai sitten vaikka, vaikka se, että se johtuu, johtuu kuusta, mutta, mutta vaikka niin ekyptiläisillä kun kalenteri perustuu siihen, milloin Sirius-tähti nousee tiettyyn niin auringon kanssa samaan aikaan, koska siitä tiedettiin, täältä huomattu, että, että niili alkaa tulvia ää, samoihin aikoihin. Ah, Joo, okei. Okay. Jotenkin huimaa. No ne on, ne on, ja, ja se, se että, <coughs> Sirius on tosi kaukana. <tos> niin, niin, ja siis, se, sehän ei johdu siitä, se oli vaan huomattiin, että, että näin näissä olemaiset, kun Sirius on, on kirkkaan tähti taivaallaan niin auringon jälkeen, mitä näkyy, niin, niin se, oli, se oli tosi iso vaikutus. Ja sitten tämä niin kuin just se, että monet tämmöiset asiat ää, ää, näkyy siinä niin kulttuurissa, ja, ja miten niin kulttuuri on kehittynyt, ja, ja myös mytologiat on kehittynyt, että, että niin okei, okay, meillä on tiettyjä tarinoita, vaikka... vaikka tota, No nyt mennään vähän jo eksyn aiheesta, mutta tämä on yksi mun, mun suosikkiaiheesta. No niin ää, miten, ää, me tiedetään vaikka Kreikan ja, ja Rooman, Rooman jumalista tietty, tietty määrä, mutta aika paljon, paljon siitä tarinasta tulee niin kuin lisää niin kuin syvyyttä ja hahmoin tulee siitä, mitä he on niin kuin tehnyt ää, sellaisia asioita, mitkä nyt nähdään taivaalla. Esimerkiksi tyyliin, no, meillä on 88 tähdistöä yhteensä taivaalla näkyvistä ja, ja sitten niin kreikkalaiset ja roomalaiset tunsi niistä tietyn määrän, että olivat nähneet käytännössä kaikki pohjoisessa olevat ja sitten suurimman osa, etelässä olevia, niin, niin kaikki melkein, no ei nyt ihan kaikki, mutta suurin osa liittyy jotenkin siihen, että se on mennyt, no sanotaan suoraan panemaan jotain, jota hänen ei pitäisi panna. <tuh> eli, tota, eli niillä on niin, on ja sitten hän joutuu ongelmiin ja, ja sitten sitten tulee, tulee vihainen vaimo Hera, joka, joka ajaa, ajaa tota, tai, tai tämmöisen seoksen nuoren, nuoren jonnekin mäkeen ja se pelastaa hänet heittämällä tämän niin naisen ja, ja, hänen lapsensa, jotka Hera oli muuttanut karhuiksi niin taivaalle ja sitten meillä on sen takia meillä on iso karhu ja pieni karhu siellä, siellä. Ja sitten vielä pystytään niin kuin selvittämään muun muassa, että minkä takia pieni karhu ja iso Eli, eli isokarhu on, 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 oikeastaan niin se otavan tähtikuvio, tavallaan ympärillä oleva tähtikuvio, minkä takia ne ei koskaan laske. Ne eivät koskaan laske meidän horisontin alapuolelle. Ää, niin, niin mytologian mukaan se johtui siitä, että herra meni pyytämään sitten Poseidonilta, ää, Poseidonilta tai, tai, tai ää, että tämä niin kuin hänen, hänen miehensä vietellyt, vietellyt ää, nainen ei koskaan tota, ää, pääsi, pääsi juomaan vettä. Aina vaan laskee, katsotaan vaikka välimerät, niin laskee alas, ja alas alas, kohti mertä, mutta sitten kääntyy takaisin ylös ja ylös ja ylös päivän, päivän aikana mm. tai yön aikana, ne ei koskaan pääse, tota, mereen. Niin tällaisia niin yritti selittää, selittää tätä myös niin tällaisia niin havaintoja, että huomattiin vaikka että tämmöisiä niin, kuin niin sanottuja sirkumpolaarisia tähtiä, mitkä ei koskaan laske, koska ne, ne on niin lähellä taivaannapaa, niin mytologialla. Mm. No. Tämä on itse asiassa tosi, tosi mielenkiintoinen tämä mytologia, jos, jos miettii siltä kannalta, että jotenkin tuntuu, että ihmisellä on luontainen tarve rakentaa tarinoita niille ilmiöille, mitä sitten havaitaan ja, ja mitä, mitä sitten tarkemmin jotain ilmiöitä, ilmiöitä tota, tunnetaan, niin, niin sitä, sitä niin kuin tarkempia tarinoita niistä, niistä pyritään rakentamaan. Tietysti nykyään, nykyään meillä on luonnontieteet, jotka voi ajatella, että se on semmoinen tarina, mikä, millä pyritään kuvaamaan sitä, että et minkälainen tämä todellisuus on. Mutta sitten just aika luonnontieteitä, niin, niin, se, niin se, ihmisen taipumus selittää, että mistä asiat johtuu, niin se on mielestäni aika, aika, jännä. just hmm. että minkälaisia sit niin kun tarinoita lähdetään rakentamaan tämmöistä juttujen pohjalle. Niin, Ymi, eikä tai tästä niin vähän tangentiaalisesti tuohon, mutta ei ne niin luonnontieteidenkään puolella edes nykyaikana, jolloin ne on hyvin niin kuin eksakteja ja, ja niin kuin, äh, tietyllä pieteetillä tehtyjä tutkimukset ja, ja se tiede. Mutta kyllähän se, niin kuin sitten, kun kerrotaan esimerkiksi äh, sanotaan varsinkin fysiikan äh, tutkimustuloksista, äh, avaruusopin puitteissa kerrotaan vaikka maailmankaikkeuden synnystä ja se, se niin kuin, kyllähän sekin tarinallistetaan. Esimerkiksi jos mietitään, mitä meillä ajatellaan uh, Big Bangista, niin se, että mitä, mitä se oikeasti on ollut ja mitä me ajatellaan, että mitä se siitä on, niin ei se kuitenkaan se itse kuva ei kovin paljon muistuta sitä, että miten sitten ihmiset about sen ymmärtää niin kuin niiden tarinoiden kautta. Että se tarinan muoto pysyy edelleen. Se muistuttaa hyvin paljon mitä tahansa alkukertomusta, mistä tahansa tota, mm. uskonnosta. Se on vaan niin kuin sen pohjalla on se tiede. Joo, ja toi on itse asiassa, tai sehän on, siis helpottaa sitä ymmärtämistä, ja meidän täytyy myös kertoa, jotenkin niin kuin pystyä itsellemme selittämään, mitä tämä, nämä mun havainnot tai laskelmat tarkoittaa. Äh, mutta sitten, jos jää liian kiinni siihen tarinaan, niin sehän on haitallista. Mä tämän tosi usein, kun mä vaikka yritän selittää mustia aukkoja opiskelijoille tai etenkin koululaisille, kun käy puhumassa nuoremmille, niin, niin tämä malli, malli, minkä tekin varmaan monta kertaa nähnyt, missä on, on, meillä on joku kuminen lakana tai kuminen niin kuin laatta ja siihen pistää massa joku pallo, niin se kaareuttaa. Ja sitten kun pistää isommin massa se kaareuttaa vielä enemmän. Ja kun pistää vielä isommin massaa, niin se kaareuttaa oikein syvän kuopan siihen. Ja sitten jos me pistän siihen todella isoa massaa ja laitetaan tosi pienen tilaan, niin se tekee sen niin kuin oikein syvän, syvän kuilun tai tämmöisen jopa reijän, eli mustan aukon. Niin tämähän on, niin kuin, täällä yritetään, niin kuin, tässä on meidän oma neliulotteinen mm. avaruus tai, niin. tai aika-avaruus laitettu niin kaksi ulotteiseen. Nei, tarinan kalvoon. Niin. Ja, sit, ja, se johtaa si ja, se, on, niin auttaa meitä ymmärtämään tiettyjä osia siitä niin fyysi fyysisestä todellisuudesta, mutta se johtaa ongelmiin sitten, kun ihmiset alkaa miettiä, että no miten voi olla, että mihin se, mitä vaikka kallistaa sitä kal kalvoa tai, tai voin voimaa laittaa sinne solmun tai mihin se johtaa. Mm. Ja sitten niin ihmiset lähtee miettimään, että no, jos mä tipun mustaan aukkoon, niin mistä mä sitten ulos? Ja, ja, okei, tämähän on niin kuin ajatus mutta, mutta ja ihan oma asiansa, mutta nämä johtaa tämmöisiin niin kuin jäädä liikaa kiinni sen tarinaan, liikaa siihen yksinkertaistukseen. Mun mielestä tuo on jotenkin aivan tavattoman mielenkiintoista sille, että jos Mä tykkään harrastella paljon ja tosi paljon lukee siis populääri tiedekirjallisuutta, joka liittyy siis astrologiaan joo, mutta siis suhteellisuusteoriaan, aika-avaruuden astronomia, astro, astronomia no, niin, ää, niin, niin kuin aika-avaruuden, miten se toimii, miten massa vaikuttaa ja näin päin pois ja näin. Ja mä monesti niin kuin vähän kateellisesti mietin sitä, että sen on pakko niin kuin tieteentekijöille tuntua täysin eriltä sen asian ajattelun, koska ne niin kun ajattelee sitä esimerkiksi matemaattisesti. Ne ymmärtää, miten tämmöinen ja tämmöinen ja vaikuttaa tänne ja tonne. Ja sit, niin kun, koska mä en matikasta ymmärrä yhtään mitään, mutta vaikka sanotaan tietokonekoodista ymmärrä enemmän. Ja silloin mä tiedän, että miltä se tuntuu, kun koodaa, että miten se, niin kun, miltä se niin kun ajatuksessa vaikuttaa, kun koodaa. Ja jos sä osaat koodata, niin sä ajattelet hyvin eri lailla, se tuntuu hyvin eriltä. Ja sitten niin vähän kateellisesti ajattelen sitä, että miltä tuntuu lukea avaruudesta, niin kun on tavallinen ihminen, joka ei ymmärrä sitä, joka ei tee niitä laskelmia tai näe niitä mittaustuloksia. ja Sitten tavallaan teillä tieteentekijöillä se niin kuin tunne on pakko olla aivan erilainen, niin kuin meillä maallikoilla. Se riippuu varmaan siitä, siitä että, no ensinnäkin siitä, miten hyvä sinä matikassa on. <coughs> niin kuin, uh, no itse, itse, itse itse en ole siinä niin kuin ikinä päässyt siellä niin, kuin niin. mä sanon että mä oon niin vasta myöhään, myöhemmin myöhään herännyt siihen, että miten hieno niin kuin matemaattinen kauneus itsessään on. Alun perin mä itse näistä vaan semmoinen pakkopullona, niin kuin työkaluna, että sitä on pakko, pakko käyttää, jotta päästään niin mielenkiintoisiin. Mulle tarinat on, tarinat on ollut ja tavallaan on intuitiivinen ymmärrys siitä, että, että mitä... Jos, mitä tapahtuu jossain kohteessa tai, tai mi, jossain astrofysika astrofysikaalisessa kohteessa vaikka, enkä tarkoita intuitiivisella sitä, että mun pitää niin kuin jotenkin siis tieto tulee sisältä vaan sitä, että, että mä niinku ymmärrän sen, pystyn niinku visualisoimaan tai hahmottamaan hmm. sen niinku mielessäni, niin mulle se on ollut aina, aina paljon tärkeämpi. Ja sitten mä yritän vaan matemaattisesti kuvata sen, hmm. mitä mä näen niinku mielessäni. Mutta jos mä en näe sitä mielessäni, niin mun on tosi vaikea löytää siihen sellaista matemaattista kuvausta. – Kyllä, kyllä. – Tai sitten just se, että, että se mitä esimerkiksi mun oma työ on, oma työ on, on se, että mä niinku ohjelmoin ää, uh, niin kuin mallinnan niin ja simuloin tämmöisiä asioita, niin sitten se, että, että jos mä en niin kuin pysty, pysty, luomaan niin kuin mielessäni sellaista, niin kuin, että miten tämä toimii, niin kuin, että miten mä tekisin tätä niin Lego-palikoista, mm. uh, niin sitten mun on tosi vaikea myös muuttaa sitä niin kuin koodimuotoon. Mutta meneekö se sulla päin, koska toi on tosi mielenkiintoista. Monet matemaatikothan puhuu silleen, että ne ajattelee matematiikkaa silleen hyvin visuaalisesti, että ne kuvaa, kuvittelee, vaikka jos ne laskee jossain matematiikassa näitä tiettyjä avaruuksia, minkä sisällä se laskutoimitus suoritetaan, tai niin kuin, että sen laskun ajatellaan tapahtuvassa avaruudessa. En muista niitä nimiä, ne on tosi vaikeita. Sitten monet matemaatikot silleen niin kuin sanoo, että ne niin kuin näkee sen, että ne, niille joku vaikka joku etsitään jotain, ja nyt menee aivan päin helvettiä, etsitään jotain niin kuin integraalimuuttujia jostain avar, niin kuin matemaattisesta avaruudesta, niin se näyttäytyy matemaatikoille silleen, niin kuin pitkänä horisonttina, jossa on jotain kuppruja tai jotain tälleen näin. Mutta sulla se menee toisin päin, että sä no, näet sen eka ja sitten vasta tulee se se vähän, se vähän, riippuu. Ää, toi on myös, niin kuin mä itse tunnistan toi, mitä puhut, koska mä oon yrittänyt yhtä sukulaista, sukulaista joka on opiskelee tota, ää, kovasti niin kun lukion, lukion fysiikkaa, niin, niin tota, yrittänyt auttaa häntä ja sitten ei tule oikein yhtään mitään, koska, koska tota, ää, kun hän kysyi, että mistä tämä tulee, miten hänen pitäisi ratkaisu, ratkaisu, tämä ratkaisu jotenkin löytää, niin mä en pysty selittämään sitä, mm. kun mä näen sen. Mm. En, en mä sitä, enkä mä tarkoita, että minä näen sen ja hän ei näe vaan se, että mä oon tehnyt sitä niin kauan, niin, niin, että mulla se on muuttunut sellaiseksi, että mä nykyään niin kuin jotain perusasioita tai tuollaisia, to, niin että se vaan tulee niin, kuin niin selkeästi esille, Joo. että, mä, että t tässä tämä niin ratkaisu näkyy, jos sä et näe sitä, niin mä en pysty selittämään. Niin. Se, se, mä... Juuri he... tota mä tarkotin, että mistä mä oon kateellinen. Joo. No se, mut se, tuota se, tulee, se tulee vaan harjo... niin. harjoittelemalla. Se on niin kuin sama kuin, kun, mistä sitten niin kuin fyysikot ja, ja matemaatikot niin opiskeluaikoina turhautuu, kun, mm. kun, kun, tota, kun opettaja opettaja selittää, että tästä nähdään suoraan, että mm. ää, tässä on vaihe A ja tässä on vaihe B, ja tässä nähdään suoraan, miten vaiheeseen B me joten ei sitä kannattaa selittää. Niin. Ja kukaan y <laughs> yleisössä ei näe sitä. Niin. Mutta opettaja ei osaa myöskään selittää, kun hän vaan näkee sen suoraan. Kyllä. Miten, miten Joni sitten taas, ää, just sanoit sitä, että ikään kuin näkee jotkut asiat, niin onko tai siis yksi yks asia, mitä on just pohtinut sitä, että miten, miten tämä pätee esimerkiksi neliulotteisen aikaavaruuden avaruuden hahmottamiseen, koska sitten taas, tämä oli jänne, just eilen tuli katsottu yksi semmoinen video, missä puhuttiin ulottuvuuksista ja siitä, että, että miten mitä niin teoreettisen fysiikan puolella voidaan, voidaan ajatella, että varsinkin säijeteorian parissa, että meillä on esimerkiksi 10 tai 11 ulottuvuutta. Mutta että siinä aika nopeasti saa aivonsa solmuun, jos yrittää miettiä useampaa kuin kolmea ulottuvuutta, koska se, ei, se ei, me, ei elä sellaisessa ympäristössä, missä me niin luontaisesti voitaisiin hahmottaa niitä, niin, jos, jos sä mietit esimerkiksi neliulotteista aikavaruutta, tai, on, tai, itse asiassa ensimmäinen kysymys, onko neliulotteinen aikavaruus joku semmoinen asia, mitä sä omassa työssäsi niin joudut pohtimaan, Joo. niin näetkö sä sitten niitä juttuja jotenkin intuitiivisesti siihen liittyen, vai, vai miten se oikein toimii? Äh, se usein yksinkertaistetaan. Että se, me, esimerkiksi laitetaan, äh, niin kuin on siis sitä, että meillä on, meillä on kolme, kolme äh, niin paikkaulottuvuutta, niin x, y, x, y ja z, ja sitten meillä on siihen vielä aikaavaruus päälle, niin me ei voida niin kuin näitä oikein, koska meidän niin avaruus on, on kolmiulotteinen, me voidaan niin tässä hirveän helposti piirtää sitä niin neljä ulottuvuutta. Me voidaan aina kolme ulottuvuuteen piirtää kaksi ulottuvuutta tai kahteen ulottuvuuteen piirtää yksi ulottuvuus tai muuta, mutta se on, se ei ihan niin toisen suuntaan toimii niin helposti. Niin se mitä meidän täytyy tehdä on se, että me yksinkertaistaan. Me laitetaan vaikka kolme paikkaa ulottuvuutta, laitetaan yhteen ulottuvuuteen. Eli silloin me saadaan kaksulotteinen kuva, jossa meillä on, niin kuin, vaikka, meillä on kuin niin yhdellä, meillä tulee niin XY-koordinaatisto, jossa me sitten X, X -sä onkin sen sijaan, että siinä on niin kuin yksi suunta, niin silloinkin onkin kaikki kaikki avaruudelliset liikkeet ja, ja sitten tota, aika menee vaikka ylöspäin ja sitten me voidaan tässä katsoa, miten asiat kulkee. Ää, ei, ei siihen on niin kuin, voi hyvinkin olla, eli ei siihen ole mitään niin kuin helppoa ratkaisua tai, tai niin kuin tapaa nähdä se mun, mun ymmärtääkseni. Tämä en ole ainakaan sellaista löytänyt muuta kuin se, että yritetään yksinkertaistaa. Et sen takia me puhutaan niistä äh, kumikalvoista, koska se on niin kuin helppo tapa havainnollistaa se, ää, vaikka se ei olekaan ollenkaan se totuus, mutta se on niin kuin analogia ja, ja yksinkertaistus. Eli... Et silloin kun näitä, näitä miettii, niin jollain tavalla sit, sit, sit just niin kun yrittää, yrittää, paketoida ne semmoiseen, niin kun, jos, että jos miettii asioita visuaalisesti, niin sit pyrkii paketoimaan ne jotenkin väh, niin kun korkeintaan kolmiulotteiseksi, koska jotenkin näin sanoa. No, meillä on aika vaikea, vaikea, vaikea niin kun, ää, mitä mä sanoisin, vaikea ää, kuvitella asioita, joita me ei ole nähty. jotkut varmaan siihen, siihen, pystyy, mutta, tota, mutta niin kuin sanottu, niin kukaan ei ole mun mielestä, nähnyt neliluotteista niin asiaa niin kuin maailmassa. Eli meillä on niin kuin, meillä kokemusta sellaisesta. Me voidaan niin kuin miettiä, miltä sellainen voisi näyttää tai miten sellainen voidaan havainnollistaa. Ja siihen on eri työkaluja, mutta, mutta, tota, mutta se Mä menee... haluan tarkentaa, eikö me, niin kuin termejä, et, eikö meidän maailma tällä hetkellä on neliulotteinen ja aika neljäs ulottuvuus. Joo. Ja tässä tavallaan puhutaan viisulotteista maailmasta, jossa on niin joku ulottuvuus, joka on niin näiden kolmen liikeulottuvuuden ajan ulkopuolella. sitten on, on, se on niin eri juttu. Että okay. niin meidän maailmankaikkeus on, on, näillä näkymin, tai tässä niin tähtitieteessä me puhutaan, että se on neliulotteinen. Sitten niin kun mennään niin kuin, äh, niin kvanttitasolle ja, ja muuten, niin sitten me pitää ottaa niin näitä säijäteorioita. Tai, Joo, tai niin kuin, missä on missä... ulottuvuuksia lisää. Ja, mä, ja, se on... kertoa, mä kerran jo. nimittäin luin Tästä aihepiiristä. Mä en ikävä kyllä muista, mikä se kirja oli, mutta siinä oli yksi ainoa vertaus, jolla, jonka mä oon ikinä tajunnut, joka liittyy tähän, että miten voi ajatella moniolotteisesti. Ja se tavallaan tosi pettymyksen lailla siinä mentiin askel taaksepäin ja mentiin siihen, että mitä jos se olisi kaksiulotteinen maailma. Siinä käytettiin sellaista vertauskuvaa, että, että tota, on semmoinen aika kuuluisa kirja kuin Flatland, mm. niin se oli mun no. mielestä se esimerkki oli tästä, niin kuin, se oli pastis tästä Flatlandista tai jonkunnäköinen referaatti siitä. Mutta että on olemassa semmoinen maailma, jotka, jossa kaikki ihmiset asuu semmoisen a 4 sisällä, ja se on siis kaksulotteinen lituska maailma, ja sitten ne, ne, menee siellä vähän niin kuin semmoinen vanha tietokonepeli, mitä ohjattiin ylhäältä päin, semmoinen ukkeli kulkee se oli tämmöinen. Ja sitten, että niitä et tavallaan lisäulottuvuuksia kannattaa ajatella sille, että, maailma, että se, kun se on kaksulotteinen maailma, näin, se on semmoinen A4-paperi, ja sitten joku ottaa semmoisen pallon ja työntää sen, sen maailman läpi. Silleen okei, okay, se ei jotenkin rikos sitä paperia, mutta kuitenkin, että se työnnetään sen, sen paperin läpi. Ja me tietää, että se on kolmiulotteinen pallo, joka menee sen paperin läpi. Mutta niille, jotka elää siinä kaksulotteessa maailmassa, niin niillähän se näyttää siltä, että aluksi ne tulee pieni rinkula. Sitten tulee isompi, se laajenee se rinkula ja sitten kun se on siinä pallon keskikohdalla, niin sitten se lähtee taas supistumaan se rinkula. Ja näin. Sille, mä saan niin tuon esimerkin kautta jotenkin kiinni siitä, että miten niin kun, tavallaan sen jotenkin hyväksyttäväksi sen ajatuksen, että saattaa olla ylimääräisiä ulottuvuuksia, jotka sitten näkyy meille vaan niin kun eri lailla. Mm. Mutta tämähän on niinku just sen takia, että koska se on, aika, se on tosi hyvä, hyvä analogia. Yeah. Ja, ja, ja sitten just sitä, että jos me asutaankin tällaisessa, että ajatellaan, että me tiputetaan vaikka meidän, meidän, meidän avaruudesta yksi ulottuvuus pois, niin me ollaankin tällaisessa niin paperiarkissa. Niin mitä sitten tapahtuu, että me viedäänkin vaikka arkin päät yhteen tai laitetaan ne päällekkäin tai muuta, niin mehän voidaan liikkua tavallaan niin kuin äh, yhden, kaksi äh, tässä paperi ne jotka kuuntelevat tätä, tätä autossa niin ne ei ihan ehkä hahmota, mutta mutta jos sulla on vasemmassa kädessä käse, kädessä ja oikeassa kädessä yhteinen paperi paperin välissä värissä kädet yhteen niin niin silloin on paperi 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 kahteen niin silloin silloin kaksi paperin päätä Äh, koskettaa toisiaan. Mm, vaikka ja, niiden etä, ne on niin, niin, va, niin vaikka ne on, niin toisista, niin niin, nimenomaan niin. ne on paperia pitkin, ne on, ne on niin paperin toisessa päässä, mutta silti ne on ihan vierekkäin niin, ja, ja niin kuin tällä tavalla. Niin tämän takia niin kuin, tä tällaiset asiat, asiat tekee noista toista niin miettimisen, miettimisen. Ei se jotenkin ymmärrettävää, mutta silti no, jälleen kerran taas, taas tiputaan sinne tarinaan. Niin. Että se niin tarinallistetaan se niin kuin Tavallaan Joo. kovat tiede, mikä ja siellä tää, on mutta Tämä on, tää on, tää on, tää on, tää on toisaalta just sitä, että ää, tässä mennään nyt niin kuin vähän sen tähtitieteen ulkopuolelle, koska tähtitieteessä me, me pystytään tutkimaan asioita, jotka varmasti on meidän omassa maailmankaikkeudessa. Meidän ei aina tarvitse hirveästi miettiä asio, sitä, että miten tämä oikeasti menee. Me vaikka just mietitään, mietitään just, ää, vaikka, että onko, onko meillä oikeasti 10 tai 11 ulottuvuutta, niin, niin meidän ei tarvitse murehtia sitä tähtitieteessä. Meillä riittää, me voidaan kuvata kaikki, kaikki niin kuin kolmessa paikkaluottavuudessa. Tai just vaikka niin kuin mustataukot, niin, niin meitä ei niin kuin, meille mustataukot aukot on, on niin taivaankappaleita siinä, missä, missä niin tähdet ja, ja planeetat ja galaksit. Ää, eli meidän täytyy niin murettia sitä, että mitä mustanauko sisällä tapahtuu tai, tai mikä on tapahtumahorisontti tai tuleeko siinä, siinä niin mitä tapahtuu informaatiolle ja, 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 ja tällaisia, mitkä teoreettiset fyysikot mitä teoreettiset fyysikot miettii ja mitä, mitä vaikka no, Stephen Hawking, Hawking ää, niin kuin, Uh, ennen, ennen kuolemaansa, niin kuin ihmisten ennen kuolemaansa yleensä miettiin, niin, eikä sen jälkeen, niin, uh, niin jo kirjoittaa, niin keskusteli tästä, että, että onko niinku mustia aukkoja ylipäänsä olemassa, tai näin, näin se niin uutisoitiin, uh, sen takia, että, että mietittiin, että voiko tällaista, tällaista niin kuin, uh, voiko tapahtuma mitä tapahtuma oikeasti on ja muuta. Se on pitkä juttu, ei mennä siihen, mutta se pointti on se, että millään tällä ei ole, ei ole niin kuin tähti, tähtitieteilijälle hirveästi merkitystä sen takia, että se ei muuta sitä, että me nähdään näitä kohteita. Esimerkiksi siellä metsähavissa me, me, niin me havaitaan, havaitaan niin kuin, tuhansia erilaisia supermassiivisia mustiaukkoja. Se, että jos joku tulee sanomaan, että no, no ei, ei niin kuin... Ei, ää, ei tapahtumahorisontti ole tällainen, kun me ollaan, me ollaan ajateltu tai muuta, niin, niin, se, on, se voi olla, olla, ihan totta, mutta se ei niin kuin vaikuta siihen, mitä me havaitaan. Mutta ei, nyt, eikö teidän pidä kuitenkin, tai siis kyllähän se linkittyy vahvasti siihen, että te ha, ette pystytte tulkitsemaan niitä teidän Joo, siis se, joo, me se tavallaan, tavallaan, tulkitse, tavallaan niin kuin vaikuttaa, mutta sanotaan näin, että, että nyt, nyt vaikka me tuossa 15 vuotta sitten Pluto lakkasi olemasta planeetta. Mm, mä oon vieläkin vihainen. Mun mielestä se oli ihan, hyvä. Mä tein hirveän määrän ihmisiä varmaan vihaiseksi, mutta ei sen kuulu olla planeetta. Ää, joka tapauksessa niin, niin se ei muuttanut Pluton tutkimista yhtään mitenkään, eikä, eikä mitään meidän havainnoista. Se antoi meille eri, eri tavalla niin jäsentää sen, tavallaan kertoa se tarina ja, ja laittaa Pluton isompaan kontekstiin, mutta se ei muuttanut sitä, että mitä me ollaan sitä havaittu, Pluton fyysisiä ominaisuuksia, niin tässä on vähän samantyyppinen juttu, että jos, jos me nyt huomataan, että mustatalkot ei toimikaan yhtään niin kuin me alamme, No me ei, ei näin voi tapahtua, mutta, mutta jos sanotaan, että, että mustien ok, joku ominaisuus muuttuisi, tai meidän ymmärrys siitä muuttuisi tosi paljon, niin sitten meidän pitäisi tulkita meidän havainnot ihan eri tavalla. Mm. Mutta se... Se, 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 se ei, mitään... havainto pysyy, niin, se niin, data, juuri se näin. kuva joo. ja joo se, se voimakkuudet. Niin, ja... se havainnon tulkinta muuttuu, ja tähän tapahtuu varmaan vähän väliä muutenkin. Niin. Että me ymmärretään jotain uutta, ja sen jälkeen me käydään meidän vanha data läpi ja todetaan, että hei, tämähän muut, muutti kaiken. Et nyt kun me to, katsotaan tätä niin kuin meidän uudesta paradigmasta, niin tämähän muuttaa ihan kokonaan sen, mitä me alun perin miettii. Nyt tämä on itse asiassa se, mitä, mitä äh, oli kysymys siitä, että miten, miten, tota, ää, ää, mitä niin tässä, miten vaikka vaikuttaa, miten näkyy kulttuurissa ja ja muuta, niin, niin äh, tämä paradigman muutos, niin no, äh, meillä oli pitkään, oli, oli niin vuosisatoja, parhaimmillaan vuosituhansia havaintoja vaikka siitä, että miten planeetat liikkuu taivaalla. Toisin kuin tähdet, jotka liikkuu tosi tasaisesti äh, niin kuin pitkän aikavälin, aikavälin äh, yli, niin äh, planeetat liikkuu vähän niin kuin äh, Tavallaan jota, jota, jota niin kuin ennen oli tosi vaikea ymmärtää. Mm, oikukkaammin. Niin, ne liikkuu oikukkaammin ja, ja, ja niin kuin välillä yhteen suuntaan, sitten vaihtaa suuntaan ja menee toiseen suuntaan, menee taas toiseen suuntaan ja, ja tosi kummallisesti. Niin tätä yritettiin just miettiä, ja, koska tämä ei niin kuin sopinut mitenkään siihen, mitä maailmankaikkeus ymmärrettiin. Kaikki tiesi, että maapallo on, on keskus ja planeetat kiertää meitä, mutta miten sitten niin kuin, ja, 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 kiertää meitä ja kaikki kiertää meitä. Ja meillä oli niitä havaintoja pitkältä aikaväliltä. Sitten tajuttiin, että, että mitä jos me katsotaankin tätä eri tavalla, jos me ollaan ymmärretty tämä meidän niin kuin, tarina väärin, me otetaankin sillä tavalla, että, että aurinko on tässä keskussa ja me mennään sen ympäri. Miltä nämä meidän niin kuin, havainnot näyttää sitten? Ja huomattiin, että itse asiassa tähän selittää kaiken. Ja tosi, tosi yksinkertaisesti. Sen jälkeen me voitiin käyttää näitä samoja, samoja havaintoja, äh, havaintoja niin kuin tämän uuden, uuden niin selityksen niin yhteydessä ja taas ka yhtäkkiä kaikki niin loksetti paikalleen. Ja kaikki tämä niinku ongelmat siinä, siinä tavallaan katoaa. Mutta eli niinku meillä voi hyvinkin tulla tällaisia, ja varmaan tulee, meillä tulee varmaan todella paljon tällaisia asioita vielä, vielä tulevaisuudessa. Toivottavasti tulisi. Tulis, koska, tiede elää niistä, että yhtäkkiä koko, koko niinku joku tällainen niinku paradigma, eli se miten me nähdään joku, joku maailma, maailman toimiminen muuttuu ihan kokonaan päälaelleen. Ja sitten me, me saadaan se vanha datan käyttöön ja ymmärretään, että tämä on näin. Ja me vähän tavalla meillä oli, keväällä oli yksi tilaisuus, yksi, yksi mahdollisuus, että näin olisi käynyt, kun me saatiin ensimmäinen kuva mustistaukoista. Mm. Äh, koska koska tota, äh, siinä olisi voinut olla äh, niin kuin ainekset sille että me ollaan, ollaan ymmärretty jotain tosi väärin. Mm, millä on... tavalla? Mitä, mitä te pelkäsitte? Äh, me, ei me pelätty oikeastaan, oikeastaan mitään, äh, koska... Siis silleen, että jos se olisi yhtäkkiä niin... ollut sille vihreä. Eikä musta. <laughs> e, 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 joo, joo jos, olisi, jos, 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 siinä ei olisi näkynyt, näkynyt, siinä kuvassa mustaa aluetta keskellä, silloin, silloin se olisi ollut niin kuin shokki äh, ja se olisi tarkoittanut, että, että, me ollaan nyt ymmärretty todennäköisesti, tai me ollaan ymmärretty mustista aukoista jotain ole, oleellisesti tosi väärin. Mm. Ja me katsottiin muun muassa live-lähetyksenä, lähetyksenä, äh, lähetyksenä tätä, tätä, Meillä oli tutkijoita, tutkijoita nimenomaan radioastronomia, jotka tie, tietää, miten nämä kuvat tehdään ja tietää, mitä siellä hommat menee. Katsottiin livenä ää, auditoriossa ja sitten niin kuin, kuva nä näytettiin, niin okei, okay, paitsi että se oli sellainen niin kuin uskonnollinen kokemus ja menee ihokanan iho lihalle, kun näkee ensimmäisen kerran kuvan, kuvan tällaisesta kohteesta, mitä on kuitenkin niin kuin, kohta kymmeniä vuosia tutkinut, niin niin, niin sitten yksi kuitenkin tutkija niin oikein huokasi no se on, toihan on just mitä me oletettiin. <coughs> niin. Se on oikein niin kuin pettyneenä, niin. <coughs> että, tämä, niin että, että tässäkö tämä nyt oli, että, <coughs> että, että tavallaan olisi ollut tosi hienoa, että, nyt, että mitä se onkin ihan erilainen. Niin. Äh, mutta totta kai se oli tosi hienoa, että se näytti just siltä, mitä me oletettiin, koska se kertoo, että, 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 meidän, niin kuin, meidän ymmärrys suhteellisuusteoriasta ja, ja, ja mustien toiminnasta on itse asiassa tosi hyvä, koska me niin kuin oletettiin, että, että se tulee näyttää suurin piirtein tältä. Ja se olisi voinut näyttää jotain ihan muuta, mm. mutta se näytti just siltä, mitä me oletettiin. Niin. Mä olin nähnyt kyllä paljon paremman kuvaa jo aiemmin Interstellarissa. <laughs> <laughs> Joo. <laughs> no, se, mikä Joni tekee mieleen kysyä sinulta tästä että mitä, mitä sä varsinaisesti teet itse tällä hetkellä työksi? Mutta täytyy pitää mielessä, että, että mun, mun tota, esimies voi, voi tätä joskus katsoa. Eli mä olin jo valittamassa, että, että mä teen PowerPoint-kalvoja PowerPoint ja, <laughs> ja Exceleitä, mutta... Tota, <laughs> mutta tota, ja tuntuu, että sitä se onkin, mutta, mutta se, mitä semmoinen tutkimusala on, on nimenomaan tuo kvasaritutkimus. Tutkimus ja, ja kvasarit on siis näitä erilaisia, ne on isoja, isoja no supermassiivisia mustiaukkoja muiden tosi kaukaisten galaksien, eli tos, niin kuin mutta yleensä paljon isompien, isompien tosi kaukaisten sellaisten keskellä tai ytimessä, josta sitten niin kuin aineet tippuu tänne mustaan aukkoon ja osa siitä sitten sinkoutuu kauheita vauhtia ulos tämmöisenä niin kuin valtavina plasmasuikkuina. Mutta mikä niin... siis erottaa kvasaarin ja ihan normi musta -aukko? No, normi musta -aukko. Meidän, esimerkiksi meidän omassa linnunradassa on, on musta aukko, supermassiivinen super, super musta keskellä jo su, vähän paljon neljä, neljä, miljoonaa auringomassaa, Mutta se ei tee oikeastaan mitään kauhean kummosta se on siellä ja se vähän välillä syö materiaa, materiaa, ja välillä se niin kuin voi vähän sitä niin kuin sylkeä, no ei, ei, ei tavallaan sylje, vaan, vaan niin kuin tavallaan puhaltaa ympäristönsä ainetta ulos. Hmm. Äh, mutta tässä niin kuin äh, no, tämä on se, mitä Hawking keksi, että sieltä tulee kamaa Et myös se, on tulos. se, on, se on eri juttu. Se on ihan hyvä juttu, mutta se on, tota, se, on, on, se on, on, on paljon mitättömämpää. Tämä on, on semmoista tosi, tosi voimakasta. Tämä on sitä, että kun, kun äh, että muista pyörii, äh, pyörii tosi voimakkaasti käytännössä sillä että ne voi melkein, melkein niin kun pitää äh, mustana reunan mennä valonnopeudella ympäri. Eli ihan valtavaa vauhtia. Siellä, myös, myös, siellä on kaikenlaista muuta, siellä magneettikenttiä, mitkä tästä mustan aukon pyöriminen laittaa ihan rullalle mm. ja tekee suppiloita. Ja sitten, sitten tota, uh, no, long story short, niin, niin uh, kaikki aine, joka, joka musta aukka vetää puoleensa, ei tipu sinne mustaan aukkoon, vaan osa sitten ajautuu näiden niin magneettisten vuorovaikutusten ja muiden, muiden seurauksena uh, tämmöisiin niin suihkuihin, niin tavallaan voi ajatella, että mustan aukon pohjois- ja etelän lähtee valtavat, valtavat suihkut ulos, missä aina aine, virtaa ulos ja suihkua niin valtavalla nopeudella. Puhutaan se siis, siis aine, joka on jo ikinä mennyt sen tapahtumahorisontin sisällä. juuri näin, että se on niin osa tippuu mustan aukkoon ja osa juuri, kun se on tippumassa mustan niin, niin joutuu, sen magneettikenttä on, nappaa sitä kiinni ja se heittää sen pois, hmm. pois, tuota, pois, äh, pois, sieltä niin mustasta aukosta. Eli ei mustasta aukosta sinänsä ei, ei tule niinku ulos mitään. Mm. Mutta näitä, näitä, Mut niinku, näitä nyt, me nyt, nyt, pääsee idiotit kyselemään, niin onko se sillä, että kun, noni, ja tämä edelleen me ollaan menossa niin kvasaareihin, mitä ne on, mutta et kun meidän linnunradan keskellä on se musta aukko, Joo. niin onko se silleen, että se on siinä keskellä ja sillä, että se, sehän on jonkun atomian pienempi? Ei, ei, se on Eikä? paljon aurinko isompi. Onko? On. Herriin, se on, on, se on ihan, se on tota, uh, se on niin kuin, mä en, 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 en muista, mutta, mutta äh, jos niin kuin sanotaan, että, että aurinko olisi meidän niin kuin, olisi niin kuin, no, tyyli niin kuin peukalon kynnen kokoinen, niin sitten, sitten se, se, se tota, peuk peukalon pään kokoinen, niin se meidän linnunradan musta aukko, Sagittarius A-tähti, on suurin piirtein jalkapallon kokoinen. Oho. Eli se Ai, on paljon isompi. Mä luulen, että mustat aukot menee aina paljon pienemmin. Ei, ne, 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 osa, osa on pieniä. Jos, jos esimerkiksi maapallossa tehtäisiin musta aukko, niin se olisi sellainen just niin kuin peukalonpään kokoinen. Niin, tai sitten mä sotken singulariteettiin. Niin, Mutta itse asiassa, jos, jos puhutaan mustan, auto, mustan auton, mustan aukon koosta, niin mitä sillä tarkoitetaan? Että jos musta aukko on tietyn kokoinen, niin mikä on Me, minkä kokoinen? Joo, ja nyt mä ymmärrän, minkä takia Tuomas meni sekaisin, koska se, nimenomaan se singulariteetti on pieni. Eli mm. tota... Äh, Saanko luvan mennä vähän tekniseksi? <laughs> Eli ajatellaan meillä on vaikka, miten mustaukko syntyy. Ää, meillä on tähti. Ää, no mä sanon, niin kuin, no okei, okay, mikä tahansa voidaan, voidaan kutistaa mustausaukko, mutta jossain se ei ole ihan, ihan, ihan hirveän niin järkevää. Mä sanoin, että, että maapallosta voidaan tehdä, kun se kutistaa niin muutamaan senttiin, niin mustaukko. Mutta on vaikea kuvitella, että millainen, millainen niin hydrauliikkabreds meillä on, että me saadaan kaikki, kaikki niin kuin vuoret ja meret kutistettua ää, peukalon kokoseksi. Mutta tota tähden kanssa, myös auringon kanssa meillä riittää, että me kutistettaisiin tähti, kaikki auringon massa niin kuin suurin piirtein Helsingin keskustan kokoiseksi. No se, on, niin kuin, se on kaasua. Kaasu on, menee, mm, ti, se pakkautua pakkautua pakkautuu ja me voidaan kuvitella, että ei se nyt ole oikeasti helppoa, mutta me voidaan kuvitella, että, että niin kuin, tämä olisi vähän helpompi tehtävä. Me pakataan se tosi pienen tilaan, niin jossain vaiheessa No ensinnäkin meillä on niin painovoima. Painovoima kertoo, että miten, miten niin kuin kovaa meidän pitäisi niin kuin tavallaan hypätä tai karata siitä jostain kappaleesta, kappaleen, äh, kappaleen niin kuin läheisyydestä, että me päästäisiin päästäisi pois sieltä. Esimerkiksi niin kuin maapallon vai painovoima vetää meitä kaikkia alas tietyllä, tietyllä voimalla ja jos me haluttaisiin päästä hyppämään ulos, meidän pitäisi hypätä yli 11 km sekunnissa ja silloin me ei, ei tipu, tiputtaisi takaisin ylös. Me päästäisiin, niin kuin, jos me tip, hypätään Eiretty. normaalilla, normaalilla vauhdilla ylös, me hypätään ehkä metri korkeintaan ja tiputaan takaisin alas. Mutta 11 kilometriä tai 11,3 kilometriä sekunnissa tai 11,2, niin sitten me ei koskaan tiputtaisi maapallolle. Auringossa tämä on, on, jo, 300 vai 600 kilometriä sekunnissa, se on niin tuo pakonopeus, mikä, millä sieltä pitäisi karata. Eli se on jo huomattavasti, huomattavasti isompi. Mutta paitsi, että se vaikut, siihen vaikuttaa se massa, mikä aiheuttaa tämän vetovoiman, niin se on myös se etäisyys. Eli jos me laitetaankin aurinko paljon pienempään ja ollaan siinä auringon lähettyvillä, me ollaan paljon lähempänä sitä tavallaan massakeskipistettä, ja yhtäkkiä se pakonopeus, eli tarvittava karkunopeus sieltä, sieltä onkin paljon isompi. Jos me tiivistetään vielä pienemmäksi ja pienemmäksi ja pienemmäksi ja pienemmäksi, niin se koko ajan kasvaa ja kasvaa ja kasvaa ja kasvaa käytännössä mm. niin eksponentiaalisesti. Mutta onko se sille, että se, siis se pakonopeus kasvaa tavallaan sen takia, että me myös päästään lähemmäs sitä keskipistettä? Joo, joo. joo se on niin kuin, onko pien... sillä niin kuin onko sillä itsessään... Niin kuin painovoimaa voimistava vaikutus sillä, että se, se massa pakkautuu pienemmäksi? Ei, ei se, on, se on niin kuin äh, painovoiman voimakkuuteen vaikuttaa, vaikuttaa massa ja etäisyys siitä massasta. Mm, just, äh, just. Eli jos me ollaan niin kuin, sinänsä se niinku tiheys ei, ei niinku itsessään vaikuta, vaan se vaan mahdollistaa sen, että me päästään lähemmäs sitä massaa. Kyllä, kyllä. Ja sen takia, kun Joo. me ollaan lähempänä, niin se Joo. vetovoima on paljon suurempi. Joo. Ja jos me tosiaan kutistettaisiin auringon sillä että se olisi niinku halkaiseltaan niinku vii, äh, anteeksi, seitsemän kilometriä, niin silloin, silloin tota, siinä olisi jo, niin ja ajatellaan, että siinä olisi pinta, missä me voit, mihin voitaisiin mennä seisomaan, niin se vetäisi meitä niin puoleensa sillä tavalla, että meidän pitäisi hypätä melkein valonnopeudella, että me päästään pois sieltä. Eli niin kuin, äh, jo niin kuin valtavalla nopeudella, että, että me mitenkään voidaan, voidaan niin ikinä päästä pois. Jos me siitä vielä tiivistetään ihan hiukan, hiukan pienemmäksi, eli sillä että auringon niin halkaisijaksi, halkaisijaksi tulisi 6 kilometriä, äh, niin silloin äh, se, äh, tämä pakonopeus ylittäisi valonnopeuden. Eli meidän pitäisi hypätä, sanotaan vaikka prosentti enemmän kuin valonopeus, Tätä, tai niin kuin vaikka puhutaan, niin kuin, että valonopeus on, on 1C, niin me pitäisi hypätä 1.1 niin tai 1.01C, ja vaikka se olisi vain prosentti enemmän kuin valonopeus, niin se on se silti mahdoton. Mikään ei voi liikkua nopeampaan kuin valo, eli mikään ei pääse pois sieltä. Eli näin ollen vaikka niin kuin aurinko, jos me kutistettaisiin aurinko tämmöiseksi pieneksi, niin se voi silti loistaa, Mut mikään valo sieltä ei tulis tulee poispaan. Niin niin, joo. Jaa, ja ja ja. Joo, ja se on niin oikeastaan oikeestaan tää on niin koko on on täällä niin puhutaan niin kuin tapahtuman horisontti. Äh, tää on monta monta tavallaan termiä. Äh, mä yritän hiljalleen palauttaa pois siitä teknisyydestä. Eh äh, en niin kuin mennä liian, liian syvällä niin kuin schwarzillin sateisiin ja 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 muihin niin tota ää äh, tosi jos me la niin kuin ää äh, auringon kaikki massa niin kuin yhteen pisteeseen niin on, niin, ja laitetaan se piste vaikka tuohon niin kuin Helsingin keskustaan, ää, niin silloin ää, mikään, mikä on tämmöisen, niin kuin, no kyllä mä kuitenkin joudun mainitsemaan sen Schwarzschildin säteilyn vielä, tai menen määrittelemään sen, se on tavallaan se niin tapahtumahorisontin etäisyys, eli se, että miten, mm. miten lähelle sitä mustaa aukkoa, tästä massaa voidaan mennä, ää, että päästään sieltä vielä pois. Ja tämä tapahtumahorisontti tavallaan, niin se on tavallaan se niin kuin mustan aukon pinta. Se ei ole pinta sellainen fyysinen, että sitä voidaan mennä koputtaan, tai silloin, vaan se on vain tavallaan raja. Mm. Eli tämä on just, että jos me laitetaan koko auringon massa Helsingin keskustan, keskustan rautatieasemalle, niin me voidaan niin kuin Pasilaan, johon on kolme kilometriä. Ja tämä, jos me voidaan laskea, että tämä auringon Schwarzschildin säde, eli se, että miten, miten niin kuin pieneen, mikä on sen mustan aukon säde, säde että joka siitä tulisi, niin se on kolme kilometriä. Eli me voidaan niin Pasilaan tulla, nippanappa tai hiukan niin suurimmiten Pasilaan asti, ja siitä vielä mennä junalla pohjoiseen, jos me liikutaan valonopeudella, niin me päästään pois. Mutta jos me tullaan yhtään siitä eteenpäin, niin meillä ei ole enää mitään muita vaihtoehtoja kuin ajautua sinne niin kuin Helsingin keskustaan, koska siellä, siellä oleva massa vetää kaiken puolensa. Ja tässä esimerkissä, niin kun, että jos ollaan sen tapahtumahorisontin vielä siellä turvallisella, turvallisella niin. puolella, vähän tyhmästi sanottu, mutta kuitenkin, niin onko se sillä tavalla, että siinä kuitenkin se painovoiman vetovoima on huomattavasti kovempi kuin sitten vielä kauempana? Vai onko se silleen, että se vetovoima tapahtuu vasta sen tapahtumahorisontin toisella puolella? Vetovoima kasvaa koko ajan, jatkuvasti, äh, mitä lähemmästä mennään. Jossain vaiheessa se on vain niin kova, että sieltä ei pääse, pääse enää Just pois. Näin. Joo. Jos, jos puhutaan siis mustan aukon koosta, niin onko mustan aukon koko Onko se että se on ikään kuin, että missä se tapahtumahorisontti on? Menee? Joo, nimenomaan me ajatellaan näin, että se tapahtumahorisontti on tavallaan se pallo. Eli, eli just näin, että ää, ja nyt me tullaan tavallaan kahteen eri asiaan, josta ää, kun sä puhuit siitä singulariteetistä, eli, eli, me ajatellaan myös, tai yksi tapa nähdä tai, tai tämä, tämä yksi tulkinta, tulkinta, on se, että, että mustissa aukoissa on että se kaikki aine, missä näissä tähdessä vaikka on pakkautunut pieneen pisteeseen siinä mustalla keskelle. Ja se on siellä se massa. Ja, ja silloin tota, tämä niinku mustan aukon, aukon säde, tämä niinku tapahtumahorisontti on sellainen, miten lähelle sitä voidaan tulla ennen kuin se painovoima on, on tota, painovoima estää meitä koskaan karkaamasta. Mutta toisaalta niinku, ei, se ei aina tarvi olla sillä tavalla, että meillä on niinku yksi tämmönen, tällainen, tota, ää, tällainen ää, piste, äh, juttu, vaan, vaan, että jos me tyyliin täytetään, oliko se nyt Saturnuksen vai, vai, vai Neptunuksen, niin radan sisä, sisäosat, tehdään Saturnuksen, niin kun, Saturn, Saturnuksen radan, radan niin sisäosa, ajatellaan se palloksi, ja täytetään se ilmalla, niin siinä olisi riittävästi, niin kuin, riittävästi massaa, äh, massaa tietyn äh, säteen sisällä, jotta se olisi musta aukko. Oh, yeah. nyt, mä en o, nyt täytyy toivoa, että, että, että Mä en muista ihan väärin, kun saattaa tulla vihasta postia kollegoilta, jos, jos meni ihan väärin, mutta, mutta silloin, eli tämä ei tarkoita, tarkoita että, että mustasaukossa pitäisi olla mikään, niin kuin, että se on valtava, valtava tämmöinen niin kuin tiheä, mm. tiheä, juttu, vaan se voi olla, niin kuin, me voidaan ajatella, että musta vaikka voi, olla, voi olla, jopa käytännössä täysin tyhjä lukunottamatta tästä singulariteettia. Se kaikki massa on siellä yhdessä pisteessä, ja jos me joudutaan mustana sisälle, niin se tarkoittaa sitä, että me ollaan tultu tämän niin kuin tavallaan pinnan, tämmöisen pallon sisälle, mistä me ei koskaan päästä enää ulos. Mutta tämä on itse asiassa nyt just sen tyyppistä Ajattelua, mitä, mitä minä niin tähtitieteellinen haluan, haluan niin kuin välttää, että mitä meidän ei tarvi oikeastaan tehdä, koska meillä ei ole sinänsä hirveästi väliä, että mitä siellä musta sisällä tapahtuu. Onko siellä, siellä niin kuin tähti, joka ei ole vielä romahtanut kokonaan, vai onko siellä yksi singulariteetti, vai onko siellä ilmaa. Koska se, mitä me nähdään, on se musta aukko. Me nähdään, me, meidän sen tapahtumahorisonttinimi äh, tarkoittaa sitä, että se on niin kuin horisontti jonka sisällä olevia tapahtumia me ei nähdä, jotka ei koskaan tule meille. Ää, eli me, niin kun, mulla on tavallaan tähtitieteellinen tavallaan lupa olla piittaamatta siitä, mitä mustan onko sisällä tapahtuu, ää, koska sieltä ei tietoa ulos. Sieltä ei tule valoa, sieltä ei tule ainetta, ää, ja loppujen lopuksi, mitä siellä tapahtuu, niin, niin me, me, voidaan ajatella, että se joka, aine, joka tippuu mustan tavallaan poistuu meidän maailmankäkkäydestä. Se ei tule koskaan enää takaisin. Se, se, niin kuin, se päätyy sinne mustalle keskustaan, keskustaan ja singulariteettiin, mutta se, niin kuin, se on poistunut tästä niin kuin meidän, meidän havaintopiiristä. Ja, ja tämä on niinku se syy, minkä takia haluan niinku keskittyä siihen, että mustataukot on, on nimenomaan tämmöisiä nimenomaan taivaankappaleita siinä, missä planeetat mm. ja tähdet. Mm. Koska me voidaan niinku havaita, me voidaan havaita niille tiettyjä ominaisuuksia, me voidaan antaa niille nimiä, mikä on taas sitä tarinankerrontaa. Mutta meidän ei tarvitse niinku ihan mennä niinku siihen, että mitä siellä sisällä mm. tapahtuu tai, tai, muuta. Mutta sen takia minulla on toinen pällikysymys ja. esittää. Kun Monien galaksien keskustassa on musta aukko. Onko se uskotaan, edellytys sille, että galaksi niin kuin pyörii ja pysyy koossa, että siellä on musta aukko? Äh, oikeastaan kaikkien, me uskotaan, että kaikkien galaksien keskustassa on, on musta aukko. Äh, se ei. – Galaksian dynamiikka muotakin. ei ole mun, mun erikoisalaa, mä yritän muistella. Mun mielestä se ei ole mitenkään niin kuin pakollista, mutta se on tosi tyypillistä, tai se on, se on niin tyypillistä, että, että tota se on, ää, ää, tosiaan niin uskotaan, että kaikessa on. Meillä ei ole mitään syytä olettaa, että jossain galaksissa ei ole. Että mun, mun mielestä me ei olla havaittu, mulla ei ainakaan tiedossa mitään kohdetta, joka galaksia, missä sisällä, sisällä ei olisi musta aukkoa, hmm. tai supermassivista musta aukkoa, ja, ää, sitten jos... ja jossain on vielä useampia. Kyllä, kyllä. Jos sitten melkein kaikkien tai niin kuin iso osan galaksessa keskellä on se musta aukko, niin onko se musta aukko siis onko sillä joku funktio? Ä, ei. Jos sitä ei, ei olisi siellä, niin lentäisikö kaikki vaan mihin sattuisi? Ei, ei, meillä voisi olla olla me, me ei tavallaan tarvita tarvita niin musta aukkoa. Tämä on se, miksi mä niin tätä vastausta, kun mä ollaan miettinyt, että, pystynkö mä keksimään, keksimään, tapoja pitää galaksi kasassa ilman mustaa aukkoa, kyllä mäkin pystyn. Eli, eli ei sitä, se ei ole sinänsä niin kuin, se ole sellainen kuin aurinko. Et jos me otan aurinko, kun, aurinko pois meidän aurinkokunnasta, uh, mutta se johtuu siitä, että aurinko on meidän, niin kuin, meidän aurinkokunta on 99 vaikka uh, 99,9 prosenttia aurinkoa ja ja, ja 0,1 prosenttia Jupiteria ja, ja, sitten loput grämmäleitä niin kuin meitä. me, meillä se niin kuin aurinko on täysin keskeinen. Mutta niin kuin galakseissa, esimerkiksi niin kuin meidän omassa linuradassa, meillä on täällä, täällä tota, no, sanotaan niin kuin 200-300 miljardia tähteä. Ja sitten meillä on siellä keskustassa musta aukko, joka on neljä miljoonaa tämmöistä 4 miljoonan tähden massa. Eli se on, se on, ihan tavallaan tosi pieni osa sitä koko galaksista. Ja parhaimmillaankin se on vaan niin kuin jotain prosentteja siitä koko galaksin, massasta. Eli se ei ole mitenkään niin kuin kauhean merkittävä osa siellä. Se on enemmänkin sellainen seuraus. Että uh, me ei ihan tarkkaan, tämä on yksi, yksi mielenkiintoisia juttuja, tätä me ei ole oikein niin kuin tiedä vielä, tai tähti vielä oikein ymmärrä, että miten, miten, uh, miten, täh, miten niin kuin nämä supermassiiviset galaksit ja supermassiivat mustat aukot ja galaksit niin kuin kehittyy yhdessä ja kumpi, kumpi niin kuin syöttää toista ja tuleeko meillä, jos meillä on iso musta aukko niin tuleeko siihen niin iso galaksi ympärille jos meillä on toisaalta iso galaksi niin tuleeko sen aina aina iso musta aukko ja, ja muuta Nämä on, niin kuin, nämä on sellaisia asioita, mitkä on vielä vähän, vähän avoimia. Kyllä me suurin piirtein ymmärretään niitä ja, ja no, tutkitaan. Meillä on hyvät, hyvät niin kuin arvaukset niistä, mutta tosiaan niin kuin, se on enemmänkin tuntuu olevan niin että meillä on, meillä on paljon massaa siellä galaksin keskustassa ja, ja, ja aukko syntyy sinne ja sitten se tukee sitä galaksin, galaksin kehitystä. Mm. Ja nyt jos päästään sinne kvasareihin, mitä sä varsinaisesti tutkit? Mul, mun, <laughs> mun tekee ihan nopeasti vielä äh, mustaistaukoista kysyä sellainen, äh, että Jostain muistaa lukeneen, että et, et mustat aukotkin kuitenkin voisi jotenkin kutistua ja sitten kadota. Selin... Onko niin, että et se, et, et se, et vaikka se aine ikään kuin sellaisenaan ei sieltä, pääset pois, niin kuitenkin sit jotenkin niin sitä energiaa voi sieltä, tai niin että jotenkin, että, että, et, et jonkinlaista säteilyä voi niinku tulla sieltä, eikä niin että energia karkaa, ja sitten kun energia ja massa on vähän yksi ja sama asia, niin sitten se Joo, tässä on Vai... tota, joo, joo, tämä on se, miten Tuomas viittasi, Hawkingin, Hawkingin säteily, eli että tavallaan äh, Hawkingin ajatus oli se, että, että äh, musta aukko voi niin hiljalleen haihtua, äh, mutta se on tosiaan sellainen, niin kun, äh, se on se on niin, kuin niin, tajuttoman hidas prosessi. Eli se ei, niin kuin, ei, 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 niin kuin jos meillä on supermassiivinen musta niin sen haittumisnopeus on, se lasketaan niin kuin, ää, mä en muista, että, muista miten monta, miten monta niin kuin nollaa siinä oli, mutta se, se oli niin kuin sellainen, se, pelkästään se, että miten monta nollaa siinä, että miten monta vuotta kestää, että tämmöinen musta niin meillä ei olisi nimiä, nimiä niin isoille niin luvuille. Eikö se on, se on niin kuin, mä olen ymmärtänyt, että se Hawkingin säteily, se on niin Hidasta, että mustia, mustia aukkojen niin kuin lopullinen kuolema ja häviäminen liittyy käytännössä vaan niihin skenaarioihin, missä käsitellään sitä, että miten koko universumi lakkaa. Joo, joo, joo. Se, siis, se joo. tapahtuu sitten ihan viimeisenä. Joo, siis siinä kun kaikki muu, a, muu asia on jo niin kuin kadonnut tai hajonnut maailmankäkkäydestä, niin meillä on vielä, vielä supermassiivisia mustia aukkoja. Just näin. Mutta se, no niin nyt menee tosi närtteelle, mutta kun mä en muista, oliko se niin päin, että se Hawkingin säteily tarkoittaa siihen, että just siihen tapahtumahorisontin pintaan syntyy, uh, tota, syntyy niin kuin -materia pari. Kyllä. Kiukkasi, josta toinen jää sinne tapahtumaan, normaalisti niin, niin kuin tuhaistoisensa, ja sitten niin toinen jää sinne tapahtuma-horisontin toisella puolella, toinen toisella puolella, ja sen takia siitä syntyy. Sen, sen, joo, sen takia sieltä niin tämä toinen, ää, eli, eli ensinnäkin tämä, että syntyy syntyy niin kuin hieman hiukas pari, niin, niin, se on tavallaan niin kuin ihan tunnettu, tunnettu normaali. se on täysin sattuman sattumanvarasta, niin joo, vaan tulee. Joo, ja... joo, sitä vaan niin kuin sattuu oikeastaan niin kuin joka puolella. Mutta kun se sellainen tapahtuu ihan mustana Akon reunalla, tai tässä niin kuin lähellä, niin, niin äh, se on to, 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 tosiaan normaalisti aina sellainen prosessi, että, että äh, pari tavallaan syntyy, ja samoin niin vetää toisiaan puolensa ja, ja, ja niin annihiloitu muuttuu taas energiaksi. Ää, ää, ja tota, nyt jos on, to, on, musta aukko lähellä, niin toinen näistä voi mennä sinne mustaan aukkoon, jolloin toinen lentelee, avaruuteen. Eli tavallaan ulkopäin katsottuna meillä on tullut ää, yhtäkkiä musta aukosta on tullut tavallaan ainetta. Tota, tämä niin on tavallaan vähän pidempi juttu kuin mitä mä tässä haluaisin lähteä selvittämään, koska etenkin koska tämä ei ole, ei ole, ihan, ihan mun, mun, ydinosaamisaluetta, mutta joka tapauksessa tämä johtaa siihen, että hiljalleen sieltä, niin kuin, sieltä tota Ää, tavallaan musta aukko ihan kuin, niin kuin höyrystyy, ja se on itse asiassa sillä että mitä isompi se musta aukko on, niin sitä hita, hitaampi se prosessi on, ja se, mitä kun musta aukko pienenee, se kiihtyy ja kiihtyy, ja kiihtyy tästä niin entisestään. Mutta tämä on niin sillä mielenkiintoinen tuo Hawking-säteily, että muun mm. muassa on niin kuin, suunnitelmia, tai on vielä niin kuin, täysin, täysin teoreettisia, mutta siitä, että si siinä vaiheessa, kun ihmiskunnalla vaikka on teknologia, niin me voidaan niin kuin, tehdä ja ylläpitää musta aukkoa, niin me voidaan käyttää sitä, sitä, sitä niin Hawking-säteily Mm. Eli me syötetään sinne koko ajan hiukan tavaraa, että musta aukko ei kutistu. Ja sitten se musta aukko, tämä on niin säteily, mikä se tulee, niin, niin tota, me käytetään sitä lämmittämään vaikka vettä ja pyörittämään turvia. Mä, mä voin, kuvitella, että minkälaisen ympäristöliikkeen se sitten aikanaan synnyttää, jos niin. miettii, että ydinvoimakin on semmoinen, mikä on tutunut pelottavalta, <laughs> niin. ja sitten sit se, sit se, aktivisti että nyt musta aukko, että tämmöistä ei tehdä, että tämä tuhoaa koko maailman kaikkeen. Mutta mm. ja... jotenkin musta on mahtavaa ajatella, että ihan joku pari on vuotta sitten me oltiin pelkkiä apinoita, <laughs> näin, ja nyt täällä on. Oli... Sitten kun me saadaan musta mm. aukko niin kuin reaktori, mutta sitten sit, tuosta sit, tuli mieleen se, että et, et, oliko se siis täällä tota CERNissä jossain vaiheessa, kun, kun tota, ä, nyt en muista sitä vuotta, kun siellä otettiin taas vähän isommat energiat käyttöön tässä tota, siis täällä, täällä niin kuin CERNin niin, niin sitten jotkut, ö, jotkut tämmöiset fyysikot tai joko kotisohva fyysikot sanoivat, että, on tosi vaarallista, koska nyt voi muodostua tämmöinen musta aukko Joo. sinne. Ja, ja tota, jos se nyt ihan väärin muista, niin silloin sitten nämä niin oikeat fyysikot tai fyysikot siellä CERNissä sanoi, että, että, vaikka niin kävis niin tämä musta aukko olisi niin hetkellinen ja se katoaisi sitten jotenkin niin saman tien, että sillä ei olisi ihmiskunnan kannalta mitään merkitystä. Joo, se huoli liittyy siihen, että siellä tulee niin, niin suuria, tör, niin suuria, suuria energioita niin pieneen niin tilaan tai niin, niin, niin energiatiheys niissä kasvaa, että se voi synnyttää mustan aukon. Ja sitten sitä tosiaan pelättiin. Uh, Mutta tosiaan se, miten, miten uh, millä ihmisiä niin äh, niin tyynnyteltiin, niin oli se, että muistutettiin ihmisille, että, että itse asiassa paljon suurempia törmäyksiä sattuu ihan koko ajan meidän ilmakehässä, kun tulee kosmisia hiukkasia, eli tällaisia esimerkiksi supernova tai myös näistä kvasareista, mihin ehkä päästään kohta, ne. niin, äh, niin äh, sieltä, sieltä tulee valtavan energiattisia hiukkasia törmäämään ilmakehään, niin siinä tulee tämmöisiä räjähdyksiä, ja, ja näiden, näissä näillä hiukkasilla on niin kuin tuhansia miljoonia, miljardia kertaa isompia energioita mitä, kuin mitä esimerkiksi CERNissä pystyttiin lhc tai pystytään lhc koskaan tuottamaan. Eli sen puolesta, jos tällainen, äh, tästä syntyisi mustia jotka meitä, niin ne olisi tuhonneet jo niin kuin maapallon kauan kauan sitten, niin kuin siinä vaiheessa, kun ilmakehä alko, alkoi alko syntyä. Kyllä, kyllä. Päästäänkö nyt sinne kvasaariin? Päästään. Okay. eli jos me nyt about ymmärretään, että mikä on musta aukko ja Joo. miten se toimii näin, niin sitten sit on kvasaari ja se on myös musta aukko, mutta se on jollain tavalla erilainen. No tavallaan niin kuin me voitas, mä itse kierrän tätä ongelmaa sillä, että mä, niin nimi, nimi ongelmaa sillä, että mä puhun, puhun kvasaareista äh, siinä tavalla, että on näitä itse galakseja tai ne on tämmöisiä, niin me puhutaan itse asiassa aktiivista, aktiivista aktiivisista galaksiytimistä, eli AGN, Active Galactic Nuclei, eli aktiivinen galaksiydin. Meidän galaksiydin ei ole aktiivinen, koska meillä on musta aukko, mutta se ei oikein tee, tee siellä mitään kauhean mielenkiintoista. Mutta sitten jos meillä on tämmöinen aktiivinen galaksiydin, niin siellä se tosiaan musta aukko, siellä voi olla vaikka se, joku tilanne, että siellä tulee jostain syystä paljon enemmän, enemmän aineita sinne, sinne tätä, galaksin keskustaan, josta sitten aine syöksyy sen aukkoon. Ja, ja sitten tulee tämä, tämä ilmiö, mistä, mä, mistä mä, selitin, että siellä niin kuin kaikki aine ei tipukaan mustaan aukkoon, vaan, vaan, sitten kääntyy näihin suihkuihin, suihkuihin ja sitten suihkua ulospäin. Ja tämmöinen ilmiö, kun tämmöinen, tulee tämmöiset valtavat suihkut tämmöisessä galaksissa tämmöisessä, ja aktiivisessa galaksiytimessä, niin ne on, silloin me puhutaan, että on, nämä niin kuin galaksit on kasareja. Aha, okay. On olemassa erilaisia muita aktiivisia galakseja paljon myös, missä on siis aktiivinen galaksi ydin. Ja se aktiivinen galaksiydin on tämä koko härpäke, missä on musta aukko ja, aineet aine tippuu sinne, muodostaa niin kertymäkiekon. Ja sitten nämä suihkut pohjois- ja etelän, etelänavalta. Ja sitten niin se on tavallaan, ja, osa niin, ja tavallaan vielä se, että, että osa, näistä, osa, näistä, kutsutaan kvasareiksi, on myös olemassa erilaisia, Tällaisia kaikkein voimakkaimmat on kvasaareja. Okay. On olemassa myös tosi paljon eri, erityyppisiä. Ja jos meillä olisi tämmöinen aktiivinen kvasaari, nyt heti heidin termi tai mitä sä oot. Aktiivisen jos... ydin meidän niin, omassa galaksissa. Ja siis se olisi kvasaari. Niin miten se näyttäytyisi meille? Äh, Me kaikki kuolta välittömästi. Tässä on, tässä on niin itse asiassa äh, mielenkiintoisia, niin kuin, äh, mielenki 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 tutkimuksia, koska näissä, näihin kvasaareihin liittyy hirveän voimakkaita muuttuvuuksia. Esimerkiksi meidän oman oma, oma keskus ei, ei, ihan hirveästi muutu ja, ja niin tiedetään, niin aurinko ei... ei niin kuin, aurinko on aina samanlainen, sen kirkkaus se muutu, tähtien kirkkaudet ei, ei pahemmin muutu, mutta näissä aktiivisissa galakseissa ja kvasaareissa kirkkaus voi muuttua ihan valtavasti, niin tuhansia prosentteja, prosentteja päivissä tai viikoissa. No. Se on niin ihan, ihan tajutonta se muuttuvuus ja se muuttuvuuden nopeus ja kirkkauden vaihtelut, niin nämä yleensä liittyy siihen, että mitä siinä niin suihkuun, suihkuun yhtäkkiä tulee paljon enemmän tavaraa ja tavallaan Se on vähän niin, ikään kuin niin kuin meitä osoitettaisiin osettaisi taskulampulla päälle ja yhtäkkiä me pistäänkin vaan niinku uudet patterit tai enemmän virtaa, niin se kirkastuu, kirkastuu se, mitä me sitä nähdään. Niin, Otaanko, mä mietin tuossa, mikä tämä kysymys oli. Se oli se, niin kuin mä yritän hahmottaa sitä, että jos meillä on nyt niin, tämmöinen laiska niin laiskan pulske, Joo. Ja musta aukko siellä keskellä, kai ei jaksa paljon mitään tehdä, mutta mitä jos siellä olisi semmoinen Joo, niin kuin se, aktiivinen kvasaari, se, se... Nähtäisikö me se, niin se materiaali me to, Joo, me, to, ja... joo me, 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 no me, me täällä, täällä todennäköisesti ei, ei nähtäisi, koska me ei nytkään ei nähdä meidän, meidän, uh, meidän niin kuin, siis niin kuin paljaa silmin. Me, me nähtäisiin nähtäisi, niin radioteleskoopilla kyllä nähtäisi todella, todennäköisesti tosi, tosi hyvin. Uh, ja se se, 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 syy, minkä takia me otettiin tämä ensimmäinen kuva tästä musta, supermassiivisesta mustasta aukosta niin kuin toisesta galaksista, oli se, että siellä se, siellä se musta aukko on paljon isompi. Meidän oli helpompi ottaa kuva siitä kuin meidän omasta, koska meidän oma on, oma on tavallaan aika, kuitenkin aika pieni, vaikka se on satoja kertaa isompi kuin aurinko, niin se on silti aika pieni, se oli tosi vaikea kuvattava. Mutta joo, jos, jos näin siis tapahtuisi, eli se muuttuisi tämmöisestä niin kvasarista aktivis, aktivis galaksiksi, galaksiksi, niin sieltä tulisi todennäköisesti niin paljon niin kuin muuta säteilyä niin kuin meillä haitallista, että se olisi aika, aika huono, mm. huono juttu. Uh, mutta tosiaan, jos. jos Kun mä yritän hahmottaa niitä voimia tai jotenkin sitä mittakaavaa, että tavallaan jos meidän galaksissa olisi kvasari ja se säteilisi, niin se säteily on niin voimakasta, että se tunnettaisiin meidän sakarassa. – Joo, siis no, nämä, nämä suihkut, mitä se tulee, eli nyt on niin kuin, muu, perussäteily, mikä se tulee sieltä niin mustan ympäristöstä, niin se olisi voimakkaampaa. Mä en osaa sanoa, että olisiko se liian voimakasta, että se, se aiheuttaisi niin kuin meille ongelmia, mutta jos se on tällainen suihku, mikä tulisi, mm. niin, jos se osuisi meihin, niin se olisi bye-bye. Niin bye bye <laughs> bye. Yksi tällainen purka, purkaus, mitä, mitä, tota, äh, äh, mitä niin kuin tässä havaittiin Jokilan kanssa, mä muistan, missä kohteessa se oli, Ää, niin, niin se oli niin erikoinen, se, se niin kuin, tää, tää, niin kuin, eli purkauksella mä tarkoitan sitä, mitä me nähdään, että se yhtäkkiä kirkastui ihan valtavasti sen kirkkaus, se himmeni, niin se oli niin erikoinen ää, se, se niin kuin, tapahtuma, että epäiltiin, että se olisi saattanut johtua, että mallintaa sitä sillä tavalla, että siihen olisi tullut, joutunut ää, tähti tai planeetta sen suihkuun eteen. Mm -hmm. Ja se olisi sit, niin kuin, Oho. sitten revitty kappaleeksi. Koska nämä suihkussa tosiaan se aine lentää, lentää se on tavallaan, se on siellä se mitään sellaista niin kuin vesisuihkua, että se olisi kauhean niin kuin sinänsä voimakas. Se on aika niin kuin harvaa kaasua, mutta kun se tulee oikeastaan niin kuin valonopeudella, ja kun mä sanon niin kuin valonopeudella, niin mä tarkoitan niin kuin oikeasti 99,99 niin ,99 jotain prosenttia valonopeudesta, mitä, se aine Mutta se on silti materiaa. Se on, siellä on, se on, se on ainetti, joo. joo. Ja, ja silti se, sit... se kiihtyy niin joo, kovaa vauhtia. Joo, Joo, ja siis se, se on, niin kuin, se on johtuu näistä niin sähkömagneettista voimista, eli se siellä on sähkökenttiä, magneettikenttiä, se mustan aukon, loppujen lopuksi kaikki tulee siihen mustan aukon pyörimiseen. Tänään mä ainakin niin kuin, näin, näin ymmärretään tällä hetkellä. Mm. se mustan aukon pyöriminen on se, niin kuin, se on niin kuin dynamo, joka laittaa, saa niin tätä. Mm. Ja se, miksi, miksi, esimerkiksi meillä tämmöistä ei ole, niin saattaa just johtua siitä, että meidän, meidän musta aukko pyörii vaikka äh, hitaammin, ei riittävän nopeasti, että tämmöisiä voimia. Tai sitten meillä on vaikka heikommat magneettikentät siellä ympärillä tai jotain muuta vastaavaa. Ja nämä on just sellaisia asioita, mitä tähtiä nykyään miettii ja nykyään tutkii. Ää, ää, ja esimerkiksi niin tämä, että mä oon tähtitieteilijä, mä en ole elässäni niin koskaan tutkinut tähteä. Mm -hmm. ää, eli se, ei ole niin kuin se tähti ei sinänsä, sinänsä niin kuin, me tunnetaan nykyään aika paljon muutenkin avaruudesta kuin pelkästään näkyvät tähdet vaan nimenomaan just tämä, että miten mustatakot toimii, miten nämä vasarit syntyy, miten, miten siellä, siellä suikkussa aina alkaa virrata ja, ja mitä tapahtuu, kun siihen joku, joku törmää mm. tai muuta. Nyt, nyt sitten semmoisen kysymyksen voisi kysyä tähän väliin, että, että, mitä, kysyä näin, että, että mit, mitä hyötyä mustien aukkojen tai kvasaarien tutkimisesta on? Joo, äh, tuohon on tosi monen, monen eri tasoista vastausta. Yksi on Haluan palata siihen, mitä teknistä hyötyä siitä on niin kadun ihan kohta. Mä sanon ensin, että meidän ei kuulu tieteessä kysyä, että mitä hyötyä meillä on kadun tallajalle. Äh, siis siinä mielessä, että me ei ole tekemässä äh, jostain tek teknolo teknologiasta, voidaan kysyä, että, no, että ne tuottaako tämä äh, niin äh, minä, minä vuonna, minä kvartailla tämä alkaa tuottaa rahaa sijoittajille. Tai, tai, tai omistajille. Me ei kysytä sellaista, vaan me, me, niin meidän tieteessä meidän tehtävä on niin selvittää, miten maailma toimii. Ää, ja me ei sinä sinänsä kiinnostuneita siitä, että tekeekö joku sillä rahaa usein, miten sillä pystyy tekemään ja, ja muuta. Mutta esimerkiksi niin mä lähden siitä, että meidän tehtävä on niin selvittää, että mikä on se maailmankaikkeus, missä me eletään. Ja, ja, ja muuta. Mutta just tämä, että voiko, voiko kvasari uhata meitä, voiko, voiko, niin kuin, voidaanko me tehdä jotain, voidaanko me oppia jotain näistä, voidaanko me tehdä, ottaa, tut, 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 tutkia vaikka tällaista niin kuin, kvasaarissa pyörivää musta aukkoa ja yrittää sen perusteella luoda uusi, uusi sähkögeneraattori joskus tulevaisuudessa, voidaanko me oppia siitä jotain. Nämä on sellaisia, niin kuin, sellaisia niin kuin, tieteellisiä hyötyjä, mutta myös näitä niin kuin, kadun ja hyötyjä jos me niin ilmassa sallitaan, on vaikka se, mitä, mitä teknologiaa joudutaan kehittämään, että me saadaan vastattua näihin tieteellisiin kysymyksiin. Ja se teknologia usein sitten ruokkii niin kuin, muuta. Se jotenkin lipsuu sitten muuhun käyttöön. Joo, joo. Ja et, et, esimerkiksi tämä mun, mun äh, niin kuin sanottu, mä oon tosiaan niin radio-observatoriolla radioobservatorion kirkkunumella ja me ollaan, ollaan siis Aalto-yliopiston entisen teknillisen korkeakoulun alainen. Normaalisti observatoriot ja tähtieteelliset yksiköt on, on aina tavallisten, ei-teknisten yliopiston alaisuudessa, mutta radioastronomia on, se on niin insinööriala ja niin insinööritiedettä ja insinööritaidetta, että se, se on, on niin kuin yliopistossa koska siellä se niin kuin ei auta, että meillä on jonkun tekemä ja meillä antama laite, vaan me pitää kehittää sitä koko ajan eteenpäin. Mm. Meidän pitää, se on täysin niin väline urheilua. Ähm. Ja, ja tota, ne, siinä tulee te teknisiä kysymyksiä, jotka estävät meitä vastaamasta ja selvittämästä vaikka mustiin aukkoihin tai su näihin kvasareihin liittyviä asioita. Meidän pitää ratkaista ne. Ja, ja tämmöisiä niin kuin esimerkkejä, mitä, miten on vaikka mietitty, niin vasarien kvasarien tutkimuksen ja radioastronomian on vaikka tällaisia, että miten me saataisiin kuvattua niitä. Me joudutaan luomaan niin tekniikkaa, jos me otetaan radioteleskooppi täällä ja radioteleskooppi sitten kauempana ja yhdistetään ne yhteen, laitetaan ne yhteen. Ja meidän pitää selvittää, miten ne saa niin kuin, kommunikoitua keskenään ja miten me saadaan miten me saadaan ne yritet kuvaaksi. Niin tämä on johtanut muun mm. muassa siihen, että miten me ollaan saatu kehitettyä äh, kaksi, kaksi niin kuin, meille ihan, niin kuin, no, joka jokapäiväistä teknologiaa. Toinen on, on langattomat verkot, jotka on, on niin kuin, jotka on niin se, se kehitys on paljon hyötynyt siitä, että miten, miten nimenomaan tota, äh, niin saadaan, saadaan niin yhdistettyä. Eli toinen on, on, tämä niin, niin aper, apertu, apertuurisynteesi, eli otetaan kaksi teleskooppia tai paljon enemmän laitaan yhteen. No sen yksi, yksi esimerkki oli, oli, tästä, oli tämä mustanakon kuva. Se otettiin käyttämällä tällaista apertuurisynteesiä. Äh, apertuurisynteesi tässä tarkoittaa sitä, että me niin syntetisoidaan, eli luodaan keinotekoisesti apertuuri, eli tämmöinen niin iso, tavallaan ikään kuin iso teleskooppi yhdistelemällä pienempiä teleskooppeja ympäri maailmaa tai vaikka avaruutta. Uh, mutta tämä sama teknologia on sitten johtanut myös, myös niin lääketieteellisen kuvantamiseen. Uh, MRIT ja muut, muut tämmöiset laitteet käyttävät uh, käyttää tätä samaa te teknologiaa tai niin kuin pohjautuu tavallaan tähän samaan teknologiaan. Uh, eli niin kuin alun perin me kiinnostuneita kuvaamaan, kuvaamaan musta aukkoa, ja nyt sitten se sama teknologia on sitten levinnyt sieltä, sieltä niin kuin, uh, ihan jokapäiväisen käyttöön. Mm. Mun on typerää ajattelua, että kaiken pitäisi tehdä jotain rahaa. Niin, Tätä. joo, mutta siihen, siihen, siihen törmää aika, aika, paljon. Se on helppo, helppo, kysyä, että, ja mä tavallaan ymmärrän sen, että minkä takia meidän, minkä takia, jos tällä me saadaan, tällä, jos mä mietin rahoittajaa, ja, että minkä takia, jos mulla on tietty määrä rahaa, ja toinen haluaa tutkia, miten saadaan Alzheimer, Alzheimer parannettua tai ratkaistua tai estettyä, ja toinen haluaa, haluaa tutkia, mitä tapahtuu kauan kauan sitten kaukoissa galaksissa. Niin, niin sinänsä niin mulla on helppo ymmärtää, miksi joku sanoo, että no totta kai meidän pitää miettiä sitä, milloin on merkitystä meidän nykyelämään. Mutta samaan aikaan me ei ikinä tiedetä, mitä se tulee tekemään, se, mi, mi, mihin tämä tulee tätä tutkimus johtamaan. Ja jos me aina vaan mietitään, että niin me ratkaistaan niitä ongelmia, mitä me nyt nähdään, niin silloin me eletään aina sen meidän oman pienen kuplan sisällä. Me ei koskaan laajenneta sitä. Ja niin kuin, okei, okay, mä käytän vähän äärimmäistä esimerkkiä tuossa, mutta jos äh, ajattelee sitä Albert Einstein kirjoitti 1953 paperia, jotka mollisti koko maailman kvanttifysiikan, äh, sitten, äh, siis myöskin tähtitieteen ja, suhteellisuusteorian ja, tota, äh, siis ja sitten oli tämä mikä black Body radiation äh, mikä onkaan, mm, niin, <laughs> niin, niin, niiden alalla. Ja sitten, Ilman muuta hänkin oli siis lukenut sitä perustutkimusta ennen mm. sitä ja häntä oli edeltänyt tyypit, jotka oli tehnyt Joo. esimerkiksi varsinkin tähti ja avaruustutkimusta ja muuta ja, ja sitten hänen nämä innovaatiot äh, pohjas niihin aiempiin tutkimuksiin ja suoraan hänen innovaatioidensa ja keksintöjensä ja, ja tämän tutkimuksen seurauksena, mikä se on 84 prosenttia Yhdysvaltain bruttokansantuotteesta nojaa niihin Keksintöä mitä Einstein teki silloin. Muun muassa meillä ei olisi GPS. Meillä ei olisi, olisi tota, no, no, vaikea kuvitella, miten meillä voisi olla vaikka valokennoja tai, tai noita niin. siis Meillä ei olisi tai... noita valoja eikä noita niin. kameroita. Meillä ei olisi näitä mikkejä. Niin. Meidän pöydät jos olisi näin tasaisia, meidän kengät ei olisi tällä tavalla näin niin ja, ja samaan, samaan aikaan sitten jos joku olisi, joku olisi kysynyt Einsteinilta, että minkä takia tätä pitää tutkia niin, niin hän olisi sanonut että no, tämä on kysynyt että no alkaa tuottaa rahaa. Niin, niin, niin tota vastaus olisi ollut sellainen, että ei, ei, ei ikinä. Niin. koska ei, ei ei hän hän varmaan nähnyt nähnyt mitään mitään tapaa millä millä tota, millä hänen, hänen niin voisi ikinä hyödyntää niin, rahoitus. Tai siis sanotaan, että, jos, niin kuin, että hän on yksi kvanttifysiikaisista ja kvanttifysiikka liittyy kaikkeen, mitä, mitä, jokainen teknologia, mitä ihminen tänä päivänä tuottaa, niin jossain vaiheessa se on kvanttifyysistä. Siinä täytyy ja, on... ymmärtää kvanttifysiikkaa. – Mä veikkaan, että tässä, täs jossain määrin on kysymys siitä, että, että et, et niin ihmislain luontaisesta uteliaisuudesta, hmm. meillä on, meillä on joku semmoinen ikään kuin melkein pakonomainen tarve ymmärtää sitä, että miten nämä asiat toimii ja miten, miten, miten ilmiöt liittyy toisiinsa. Ja just Kyllä. silloin, jos palataan sinne mytologian pariin, niin silloinkin ihmiset yritti selittää niitä ilmiöitä. Että vaikka tietysti nyky, nykyvinkkelistä katsottuna, niin ne selitykset ei välttämättä ollut kauhean hyviä ja osuvia ja paikkansa pitäviä, mutta mut kuitenkin, että ihmisillä silloinkin oli se samanlainen tarve yrittää ymmärtää, että mitä ihmettä täällä tapahtuu. Ja sitten tietysti, kun tiede on kehittynyt ja teknologia on kehittynyt, niin ne meidän, ne meidän selitykset ja arvaukset on, on huomattavasti tarkempia, mm. mutta että se perus, se pohjalla oleva kun halu ymmärtää sitä meidän ympäristöä, niin se ei, se ei jotenkin varmaan mm. ihan hirveästi muuttunut niistä niin. ajoista. Kyllä. Niin ja siis edelleen, edelleen se, että me, me, ei meidän maailmankuva ole missään nimessä kokonainen. Me tiedetään nyt jo aika paljon paremmin, että missä me asutaan. Me, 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 ei, me ei olla, olla, ma, olla maailmankaikkeinen keskus, me ei olla minkään, minkään keskus ja, ja ja miten tämä on muuttanut sitä, että meidän koko, koko maailmankuvaa, ihmiskuvaa edelleen tulee muuttaa. Ja sitten vastaavasti tällaisia, että tällä hetkellä nyt yksi, yksi, oikeasti isompia kysymyksiä, kysymyksiä on, on, on se, että, että maailmankuvaan liittyen on se, että ollaanko me oikeasti täällä vaikka yksin. Nyt, me päästiin vi- videon otsikkoon. niin, mutta nimenomaan tämä on... Niin kun, tämä on, on niin kun, kun mä sanoin, sanoin että kun, kun, sanoin, että on tähtitieteilijä, niin kysytään, että missä on ufoja tai ollaanko mä, ollaanko mä täällä yksin. No, no ufoihin, ufoihin en usko, että yksikään, tai no, ufo on ufoihin siis niin lentävä, tunnistamatta lentämään ja esine, niin niihin on helppo uskoa, mutta se, että ne on, ne on, äh, tunnist, ne on lentäviä lautaisia tai, tai vieraan sivilisaation avaruusaluksia, niin niihin en usko, että, että yksikään, avaru, tai äh, tähtitieteilijä äh, uskoo, mutta samaan aikaan mä en, äh, en tiedä yhtään tähtieteilijä, joka ei myös siihen, että avaruudessa ei ole elämää tai ei voisi olla elämää. Kyllä sellaisen, sellaisenkin taatusti on, mutta, mutta kaikki, kenen kanssa maan keskustelu, aiheesta, niin, niin, olettaa, että totta kai on. Me ei, vaan, niin kuin, ei, ei, se ole niin kuin tällaista, mitä me ollaan. Ei se ole sellaista, mitä me niin leffoissa nähdään. Mutta se, että ää, se on vain niin kuin ajankysymys, koska me jotain löydetään. Ja jos ei löydetä, niin, niin se, se tulee olemaan shokki, kun me löydetään. Ja jos me jotenkin pystyttäisiin osoittamaan, että sitä ei ole, niin sekin olisi shokki. No, täs, tähän, tähän liittyy just tämä Fermin paradoksi. Haluatko sä, Joni määritellä tai jotenkin avata, että mikä tämä on? Mä oon No joo, äh, liittyy Enrico Fermiin, äh, äh, tosi skarppiin, skarppiin tutkijafyysikkoon, joka... joka niin kun, äh, illallisella alkoi, alkoi miettiä, että kun tuli puheeksi vähän tähän tyyliin, että voisiko että olla avaruudessa elämää ja muuta, niin, niin hän alkoi, niin äh, alkoi sillä vähän päässä laskea, että hetkone, raksutti vähän aikaa ja, ja niin kun, tuli siihen tulokseen, että het, no missä kaikki se on? Mm. Nyt hän niin pää, päässä laski, että, että jos meillä on niin kuin käytännössä tyyliin tähän, tähän tyyliin, että, että okei, että meillä on niin kuin, meidän linnunradassa on, on, no mitä mä sanoin, 200, sanotaan, puhutaan pyöreitä lukuja, niin 100 miljardia ää, tähteä, eli, eli ykkönen ja kahdeksan nollaa. Eikö anteeksi, 12 miljardissa on yhdeksän ja siihen, siihen kaksi perään, niin 11 nollaa. Ää, 10 kymmenen vuotta siinä yksitoista tähtiä. Jos... Sä voisit sanoa, että siinä on kolme nollaa, mä uskon silti. <tosan> Mutta ne tiedetään suurin piirtein, että siinä on yksitoista siinä on, siinä on, tota, siinä on, uh, nolla. Katsotaan, jos meillä vielä jää loppuun aikaa. mua kiinnostaa <tosan> sitä, että miten me tiedetään <tosan> sen, <mut> me vaan <tosan> Ja sitten me tiedetään nyt suurin piirtein, että, että niin me, meillä on hyvä oletus, että joka, suurin piirtein jokaista tähtiä kertaa planeettoja, eli aurinkokunta. Aurinko ei välttämättä ihan jokaista, mutta suurin piirtein. Eli sanotaan, että niin meillä olisi sitä, omassa linnunradassa olisi, olisi tota, tosiaan myös 100 miljardia aurinkuntaa. No, jos meillä vaikka siitä, että no, jos vaikka niin puolella näistä aurinkunnista, sanotaan että kymmenellä prosentilla pysytään taas pyöreissä luvuissa, Eli joka kymmenessä näissä olisi, tota, olisi äh, sellainen planeetta, missä voisi olla elämää. Niin tyyliin niin sopiva auringosta ja, ja sopivan kokoinen, niin silloin meillä olisi, meillä olisi äh, 10 miljardia, eli 100 miljardia tähtiä, ja näistä yhteensä niin 10 miljardilla olisi, olisi tota, äh, planeetta, jossa on elä, voisi olla elämää. No sitten taas jos mietitään, että okei, 10 miljardia, jos vaikka jos joka kymmenellä näistä, kymmenellä näistä planeetoista, sitten, sitten, niin kuin, jossa voisi, voisi, syntyä elämää, syntyisi elämää, niin meillä olisi silti äh, miljardi planeettaa tai planeettaa, aurinkuntaa, jossa, jossa voisi niin syntyä elämää. No jos sit näistä vaikka, vaikka niin kuin, äh, edes joka tuhannes niin kuin promille näistä, näistä elemistä kehittyisi tämmöiselle, niin kuin älykkäälle asteelle, niin meillä olisi silti miljoona äh, tämmöistä niin planeettaa tai aurinkuntaa, aurinkuntaa meidän omassa linullassa, jossa olisi tämmöistä älyllistä elämää. Ja sitten hän alkoi että okei, miljoona. Ja sitten alkoi myös laskemaan sillä tavalla, tota, että okei, kaikki ei elä niin kuin nyt samaan aikaan, mutta sitten alkoi myös sillä tavalla, että, että okei, jos me lähdetään niin kuin tästä vaikka, vaikka niin avaruusaluksella paanaamaan, ei, ei nyt, mutta sadan vuoden päästä, tuhannen vuoden päästä, ää, lähdetään menemään johonkin suuntaan lähimmälle tähdelle. Ja sitten siellä perustetaan uusi tukikohta ja, ja ollaan siellä vaikka tuhat vuotta. Ja sitten lähdetään sieltä uudelleen, tehdään uusi pari, pari uutta avaruusalusta, lähdetään taas parille tähdelle ja, ja, siellä ollaan, ollaan ja lähdetään taas niin leviämään. Niin, niin oikeastaan niinku koko, siinä ei me monta sataa miljoonaa vuotta, niin koko linnurata on asutettu. Eli hän, niinku, hänen paradoksi oli se, että, että jos, jos niinku elämää ylipäänsä syntyy muualla, jos me ei olla ainoita, niin silloin täällä pitäisi jo, jonkun olla käynyt. Ja se oli se ongelma, että missä, missä ne, ne sitten on. Ja eikö tuosta nyt vielä, vielä niin voisi helpottaa alieniiden hommia sillä, että ei niiden tarvitsisi keksiä joku radiolähetin tai joku signaalilaite, jolla pääsee siltä planeetalta ampumaan sinne sun tänne säteitä, jolla on ihme piipityskoodilla, niin kyllähän meidän olisi pitänyt tällaisen havainnon. Joo, ja mehän havaitaan, mehän siis me ei havaita noita niin piipityskoodia, mutta me yritetään havaita, meillä on siis SETI-ohjelma, seti Perustuu, siitä, perustuu, siihen, että yritetään havaita, havaita niin kuin, yritän arvata, että millä, millä niin radiotaajuuksilla tällainen sivilisaatio, joka haluaisi kommunikoida muiden kanssa, tehdä itsestään tiettäväksi, niin millä, ää, ää, millä, millä, millä millaisia signaaleita se se yritetään havaita sen tyyppisiä signaaleita ää, koska me ei voida kaikkia mahdollisia signaaleja havaita, havaita kaikkialta tähän mennessä yhtään ei ole vielä löytynyt. Mm. Ja tämä, on, tämä on, tämä on tämä ei ole tosiaan niin kuin mun alaa, alaa niin kuin ton tyyppinen astrobiologia, mutta mä sanoin, että tämä on niin kuin mun mielestä niin kuin ehkä suurin, suurin tällainen niin kuin mysteeri tällä hetkellä. Sit eikö nämä niin kuin avaruuden ja, ja niin universumin reunaehdot kuitenkin selitä tuota pois, että niin kuin Aika on määrättömästi, miksi se tapahtuisi just nyt. Niin, Tila niin, on, on määrättömästi, miksi se tapahtuisi just täällä meidän kolkalla. Ja sitten meidän ihan empiirinen todistusaineesta on sille, että me tiedetään, että on 150 miljardia tähteä ja elollista elämää on vain yhdellä planeetalla. Ja se on se niin kuin niin, meidän mu datasetti. Niin, me, niin, niin juuri näin meidän datasetti on se, me ollaan havaittu, havaittu elämää vain yhdellä. Uh, mutta me ollaan niin kuin, me, mutta koska se on, me ollaan havaittu yhdellä, me tiedetään, että elämää voi syntyä. Hmm. No no sitten sit, sit tässä voi tietysti miettiä myös niinkin päin, että, että, okei, että, että jos, ähm, jos elämää syntyy jossain tai niin jollain galaksilla, niin kyllähän silloin se ensimmäinen älyllinen elämä, joka siellä syntyy, sit miettii ihan niitä samoja mm. kysymyksiä, mitä me mietitään nyt, että missä kaikki muut on. Joten, joten sinänsä voi niin eh, voikas niin niin tavallaan lähteä siitä, että, että no mitä jos me sitten satutaankin olemaan tämän meidän galaksin ensimmäinen koska joka tapauksessa ne, jotka ovat ensimmäisiä, miettisivät näitä Mutta ihan joo, kysymyksiä. Kyllä, tuohon on kaksi, kaksi hy hyvää pointtia. Toinen toi, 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 ehdottomasti totta. Toi on, ää, tai, ja ajatus on niin kuin se, että, tai vastaajatus on se, että, että, miksi me oltaisiin ensimmäisiä. Maapallolla elämä, nykyään niin tiedetään, että, että se syntyy käytännössä heti, kun olosuhteet oli sopivat. Ja me voidaan tällä niin kuin fermin päättelyllä niin kuin laskea, että arvioidaan, että minkä verran on, on sopivia paikkoja, missä elämä voisi syntyä. Eli me voidaan myös olettaa, että siellä sitten lähtee syntymään. Ja tästä me niin kuin päästään siihen lopputulokseen, että oikeastaan niin kuin joka suunnassa pitäisi olla olla jonkinlaista elämää. Ja sitten jos, niin kuin, meidän oma linurta on, on, on sanotaan, karkeasti... karkeasti 10 miljardia vuotta vanha. Ää, ja meidän aurinko ja, ja maapallo on, on niin kuin karkeasti 5 miljardia vuotta vanha. Eli, eli niin kuin, ää, meidän omassa linudassa on tähtiä ja sitä myös planeettoja, jotka on, on kaskeltaan vanhempia kuin aurinko. Minkä verran meillä on esimerkiksi, ää, no meidän oma, oma niin kuin, äh, ihminen, ei ihminen ei, ei, vaan elämä maapallolla on noin, noin miljardi vuotta vanha. Ää, ja sitten jossain on ollut 5 miljardia vuotta enemmän aikaa kehittyä. Ja katsotaan meidän kehittymistä viimeisen sadan vuoden aikana, niin me tiedetään, mitä se niin miljardi vuotta voi tehdä. Mutta toisaalta, kun me katsotaan miljardi vuotta taaksepäin, niin se oli niin kuin, melkein ensimmäinen miljardi vuotta, se oli niin kuin yksi ja, ja, ja muuta, muuta, sellaista niin kuin, näyttävää. Ja nyt sitten vasta tämä niin kuin viimeinen teknologinen kehitys ja viimeinen niin evoluution tai viimeisimmät Nämä niin asteet on tuonut meidät niin kuin tähän. Meillä on niin kuin mikrofoneja, missä voidaan puhua, puhua niin kuin ajan ja avaruuden yli, yli radioaaltoja ja muita käyttäen. Ää, mutta Joka tapauksessa pointti on, on se, että, että jos tämmöistä tapahtuu, niin sitä olisi pitänyt tapahtua jo. Meidän pitäisi olla nähdä, nähnyt jotain, jotain merkkejä, jos niitä olisi, olisi niin kuin näkyvissä. Ja se ongelma on, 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 on tässä jo se, että miksi me ei nähdä niitä. Mutta siihen on, on just niitä näitä vastauksia, että, että no ehkä sitä on sitten tapahtunut, mutta, mutta ei ole niin kuin, ei ole, äh, äh, se on voinut kadota jo. Taas katsotaan toisaalta nyt. Sanoit, että 100 vuotta ja viimeiset tuhat vuotta on ollut ihan hullua teknologista kehitystä meillä, mutta toisaalta kun katsotaan, että, meillä on nykyään ydinaseet käytössä ja millaisia ihmisiä niitä, niistä, niistä, vastaa, niin ei se ole mitenkään sanottua, että, että me ollaan täällä tuhannen vuoden tai edes sadan vuoden päästä. Niin ja siis tässä, tässä on niin just se kysymys, että jos, jos elämä kehittyy tarpeeksi pitkälle ja siis nimenomaan tämmöinen älyllinen elämä kehittyy tarpeeksi pitkälle, niin käykö jossain vaiheessa sitten hyvinkin todennäköisesti niin, että se elämä tuhoaa itse itsensä? Niin, onko se luonnollakin? Niin. Nämä, nämä ovat on, niin on mielenkiintoisia. Tähän, tähän on pa paljon, paljon niin kuin, en, osaa sanoa, että meitä fiksumpia, mutta ainakin mu mua fiksumpia ihmisiä on, on, miettinyt aika pitkälle, pitkälle näitä erilaisia optioita, mikä, mikä näitä voi selittää. Ja tota, äh, Fermin paradoksia. Ja siinä tota, tosiaan äh, niin kuin on, on, just näitä, että, että no ehkä sitten on, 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 vaan niin kuin, on, kilpailuresursseista menee, menee niin tavallaan toisella sellaiseksi, että, että, pitää, että lähdetään sitten tota, tietyn tyyppinen, niin pitää olla, niin kuin, jotta on säilynyt, planeetalla tai, tai auringonkunnassa niin kuin sellaisen asemaan, että, että on siellä niin kuin, sellaisessa asemassa, kun ihmiset on maapallolla, niin sitä, se vaatii tietyn tyyppistä lajia. Se vaatii sellaista, joka on valmis, valmis tappamaan muita lajeja ja, ja muita. Ja sitten se on todennäköisesti myös sellainen, mikä valmis tappamaan omaa lajiaan ja kilpailemaan. Ja, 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 tota, ja, onko sitten niin, että ne, ne, ne tuppaa tuhoamaan itsensä? Jos, jos miettii vaikka silleen ihan äh, ihmiskunnan historiaa, niin voidaan sanoa, että, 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 että aseelliset valtatyhjät aina täyttyy. se on ikään no, en tiedä voiko sanoa, että se olisi luonnonlaki, mutta se on vähän semmoinen niin ihmiskunnan ihmiskunnan niin kuin laki tietysti mielessä. Ja, ja vastaavalla tavalla just, jos ajatellaan eläinlajeja, että jos on, jos semmoisia niin kuin, Semmoisia lajeja, jotka sitten taas ei niin, elää jotenkin kauhean rauhanomaisesti, ja sitten syntyykin joku toinen laji, joka on huomattavasti aggressiivisempi, ja se rauhanomaisempi eläinlaji ei jotenkin niin kuin puolustaudu ollenkaan, niin silloinhan se sitten käytännössä enemmän tai myöhemmin pyyhkyytyy pois. Niin, niin, tota... Mutta siis kyllähän niin ku, eliöitä voi tuhota paljon helpommin silleen muuten kuin että ne itse on jonkun oman itsemurhansa, vaan ihan vaan silleen, että tulee joku kosminen säteily tai tulee asteroide tai mitä tahansa rojoa tuolla avaruus on täynnä, Joo, niin ja kyllä tämä... niin saa planeetoilta niin, <laughs> ja nyt hengi. <laughs> tämä on itse asiassa hyvä, päästä päästään hiukan takaisin siihen, että miksi, miksi tämä pitää kvasarita tutkia. No, yksi on just se, että, että tos, tosiaan ää, tiedetään aika paljon erilaisia tapoja tehdä maailmanloppu. Ei, ei, sillä, ei sellaisia, mitä, mitä ihmiset voisi tehdä, äh, mutta tota, sellaisia, että, että äh, miten maailma voisi tuhoutua. Asteroidit, komentat, äh, aurinko, äh, aurinkomyrskyt, myrskyt, tosi, tosi pahat sellaiset, ja tai, tai, supernovat, kammare, tai kammapurkaukset ja, ja, muut vastaavat, niin ne on kaikki niin kuin mahdollis mahdollisia. Niin on, onko sitten sellainen, että, että ja me ollaan vaan tosiaan jotenkin säästytty nyt poikkeuksellisen pitkään, niin pitkään, että meillä on kehittynyt äly. Tuo yksi, yksi, kysymys on myös se, että, että onko äly, ja tämä on itse asiassa mun, mun suosikkivastaus, on se, että, että, äly ei ole evolutiivisesti kannattava. Ja, ja vaan, vaan, niin kuin, tämä on huono veto loppujen lopuksi, ja tämä, luonto tulee näyttämään sen sillä, että, että ihmiset kohta, kohta katoaa, mutta nyt tota, mun ei mennä tähän mun tuomiopäivän skenaarioon hirveän pitkään, <coughs> mä oon hakea sitä rahoitusta vielä joskus jatkossa, <tos> mutta, <tos> mutta, mutta niin kuin, Uh -huh, mutta nimenomaan, ja, ja, ja sitten se, että, että uh, tämä on tosi optimistinen tapa myös ajatella, että, että jos meillä on mennyt tällä hyvin, niin, niin, tota, tai edes maapallolla, niin, niin se menisi myös muualla. Et tämähän on niin kuin yksi tämä niin Fermin hypoteesin ratkaisu, ratkaisumalli, on, on niin sanottu uh, niin kuin harvinaisen maapallon hypoteesi. Eli se, että, että meillä on asiat tosi hyvin täällä. Moni asia on sattumalta kivasti. Me ollaan just sovivalla etäisyydellä auringosta ja me ollaan just aurinko just sopivan tyyppinen, maapallo on just sopivan massiivinen ja, ja meillä on just sopiva, sopivan kuin Jupiter, joka imer, äh, niin kuin imuroi uhkavat asteroidit ja, ja meillä, on, niin kuin, meillä on kuu, joka pitää meidän, meidän kiertoradan stabilina ja meillä on tosi monta asiaa mennyt just nappiin, jotta meillä voisi olla nykyisen kaltainen äh, maapallo. Tämä on yksi, yksi tapa äh, niin lähestyä tuota ratkaisua, mm. että me, että, että, niin kuin, äh, me ollaan äh, yliarvioitu katsomalla meidän omaa maapalloa. Me ollaan yliarvioitu, miten helppo on tehdä tämmöinen maapallo, jossa voisi olla elämää. Se on vähän niin kuin ja miettiä, että no tähän on tosi helppoa voittaa lotossa, koska hän, hän kerran ja heti voitti. Mm. sen takia, kannattaako se astuttaa? No mm. ei kannata. <laughs> niin. Joo, mutta on kyllä jännä. sitten sit jos miettii niin kuin, vielä, vielä niin näitä muita mahdollisuuksia, ää, mitä, mitä tota, sitten kanssa pohditaan tähän olemassaoloon liittyen, että mitä jos tämä onkin sit pelkästään simulaatiota. Niin. Koska tässä täs kanssa päästään siihen jännään asiaan, niin ah, niin nyt siksi, mistä Joo. Elon Muskkin on, on tota puhunut, että et, et jos, jos, on, jos niin kuin teknologia kehittyy ja tietotekniikka kehittyy tarpeeksi pitkälle, niin kuin, että jotta me voidaan luoda todella niin kuin kompleksisia tai monimutkaisia simulaatioita, niin, niin mikä tällä hetkellä niin kuin vähän näyttäisi siltä, jos me katsotaan niin kuin, tietokoneessa laskentatehon kehittymistä, niin siis se on ollut aivan niin kuin, eksponentiaalista. Niin, ja ja... Nyt tuli just se Googlen konttitietokone hmm. viime viikolla, joka oli tietyissä laskutoimituksissa. Se oli 200 asenkauntia sillä koneella, ja mikä se oli 10 vuotta. Kymmenen tuhatta vuotta. Kymmenen tuhatta vuotta no. no. Se oli tämän niin kuin tosi spesifi skenaario. Mutta joka tapauksessa, että näis, näis simulaat, niin kun et, et, et laskentateho kasvaa ja, ja niin kun jos, jos tämä kehitys jatkuu nykyisen kaltaisena, niin sitten Voisi ajatella, että todennäköisesti jossain vaiheessa mekin voitaisiin simu, simuloida jotain todella monimutkaista, jolloin sitten taas niin kun päästään siihen, että, että okei, että jos tämä kerran on mahdollista, niin miksi Miksi me ajateltaisiin, että niin ei ole tapahtunut maailmankaikkeuden historiassa tai tämän koko olemassaolon historiassa joskus jo aikaisemmin. Ja, ja sitten siitä niin kun voi alkaa laskemaan todennä todennäköisyyksiä. Ja, ja mun mielestä, kun jotkut on just sitä, että, se, että, että, jos tämmöinen simulaa, simuloiminen ylipäänsä on mahdollista, niin sitten olisi todennäköisempää, että se on tapahtunut jo aikaisemmin ja niin me sen Joo, takia, ja se ajatus on siinä, siinä, vielä, vielä sellainen mielenkiintoinen, että, että jos se on mahdollista, niin sitten on mahdollista tehdä kaksi kertaa tai kolme kertaa tai miljoona kertaa tai miljardi kertaa ja se on mahdollista ehkä niissä simuloidussa maailmankaikkeuksissa tehdä, tehdä, myös, jolloin äh, on on yksi, yksi maailmankaikke, oikea, oikea, maailmankaikkeus hipsukoissa, ja sitten on, on niin kuin, mahdollisesti niin ääretön määrä tai miljoonia, äh, miljoonia äh, tai vaikka vain kymmenen simuloitua maailmankaikkeutta, niin silloinhan se on, meillä on niin kuin kymmenen kertaa to, todennäköisempää olla simuloidussa maailmankaikkeudessa kuin, kun, mm. äh, oikeassa. Niin. Mutta tässä, tässä tavallaan sitten musta tuntuu, että tässä niin kuin se premissi tai se, mikä on suomeksi premissi, onko se niin tai miten sen, miten sen suomentaisi, niin, niin tota, on se, että, että tämmöinen äh, niin simuloiminen tai esimerkiksi että itsetietoisuuden tuottaminen simuloimalla ylipäänsä on mahdollista. Mm. Ja, ja sehän on se asia, mitä me taas tällä hetkellä ei tiedetä, että onko se mahdollista mm. vai ei. tämä on aika mielenkiintoista, että niin kuin miss, äh, voidaanko vaikka me tähtitieteessä havaita tällaisia, voitaisiko me tehdä havaintoja, jotka, jotka niin kuin, jotka, jotenkin ottaisi tuohon kantaa. tällä hetkellä oma, näkemys on taas se, että toisaalta en tiedä. Mä mietin sitä, että, että jos mä lähtisin tekemään simulaatio, niin lähtisinkö mä sitten simuloimaan myös täysin kaukaisia maailmankäkkyksiä ja, muuta, ja, muuta. Mutta toisaalta se, että kun laitetaan luonnonlait kerran, määritellään ja katsotaan, mitä tapahtuu, niin siitä kyllä sitten kun syntyy, sy, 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 syntyisi niin. näillä oletuksilla meidän, meidän tämmöinen kaikki niin kuin, havaittavat oletukset, koska mitä mitä me ollaan havaittu, äh, jos me otetaan niin kuin, tämä niin kuin, just tietoisuus ja itsetietoisuus ja elämä pois, niin kun me katsotaan niin kuin, avaruuteen, me ei nähdä avaruudessa mitään, mikä ei ole täysin luonnollakin mukaista, mikä ei täysin seuraa tavallaan niin kuin mekanistista luontoa. Joo, no, niin että siis se, että, että me, mitä jos me ollaan jonkun jonkun tota, avaruusolion kotiläksy. Siis mm. niin, luo maailmankaikkeus. Niin. niin. <laughs> Simulen maailmankaikkeusta. <coughs> Joo, se on kyllä... Mutta toi on to just asia, mitä on, mitä on niin kuin tosi paljon välillä pohtinut just ja syvältänyt syvään. Ja musta tuntuu, että sekin... Niin kun, tai jotenkin mä itse mielään se, että se, se johtuu just siitä, että ihmiset luonnostaan pyrkii löytämään jonkunnäköisen selityksen mm. sille, että mist, mistä tässä kaikessa on kysymys. Ja, ja vaikka sitä... Niin kun, ää, No tuntuu siltä, että mitä, mitä vanhemmaksi tulee, niin sitä helpompi on jollain tavalla hyväksi että se, että ihan kaikkiin kysymyksiin mä en saa vastausta. Mm. Mutta sitten kuitenkin se niin kun uteliaisuus siellä pohjalla, niin ei, sitä ei pysty niin kun se, jos, jos kuvaisi sitä, että se on joku niin kuin tulipalo, niin se on ihan sama, kuinka paljon vettä sinne päälle heittää, mm. niin ei se, ei se lähde mi niin mihin Mutta samaan aikaan ää, ei se ole pelkästään se, että, että haluaa vastauksia tai, tai niin toiminta mitä kuvasi, että, että haluaa, hyväksyy sen, tietyn saman vastauksia. Mä näkisin tuossa iso, ei nyt ongelma, mutta yksi, yksi puoli on se, että, että me ei haluta ottaa, ää, niin kuin, no näin vaan kävi vastausta vastauksena. Me halutaan, että on olemassa joku, joku syy, miksi näin tapahtui. Me, me, meillä on tosi vaikea jotenkin, tai monille tuntuu olevan tosi vaikea, vaikea se, se, että hyväksyä, että no, ei, ei, ei tässä ole mitään syytä. Tämä oli vain seuraus, seuraus kvantti, kvanttifluktuaatiossa alku, alkurajahdoksesta, ja, ja se on johtunut meidän, meidän planeetalla tällaiseen, tällaiseen tällä hetkellä. Mm. Äh, ei, sitä, ei me olla, olla, niin kuin, olla kenenkään niin kotiläksyys tekemään tekemä niin tietoisuus. Äh, tämä vaan sattui käymään näin. Nyt kävi näin. Niin. Äh, mä haluan, jos saanko minä kaapata sen verran, koska äh, mä, mä luin tämmöisen ihan mainion kirjan, joka oli virkistävä sen takia, että siinä käsiteltiin sitä, että mitä me ei tiedetä. Ja sen kirjan nimi oli We Have No Idea. Ja sit siellä oli mun mielestä niin kun astrofysiikkaan liittyvä mielenkiintoinen pointti, joka oli siis on niin se, että niin, mehän tiedetään vasta, mistä 5 prosenttia meidän todellisuudesta koostuu. Se loppu 95 prosenttia, jossa on, niin kun, jossa on the dark energy, dark matter ja kaikki tällainen, niin mm meillä on minkään käsitystä, että, että, mistä on kyse. Mutta puhun puhumaan tästä? Selittää, niinku, missä m mennään siinä. Nyt mun on pakko sanoa, että tässä taisi olla viisi minuuttia lähetysaikaa ja jäljellä tai aikaa, Niin... Otetaan hyvin minuutti Vi viiden minuuttia pystyy hyvin ti tiivistämään, mistä maailmankaikkeudessa on kyse meidän, meidän systeemi. Eli joo, liittyy siihen, että pystyn vastaamaan, katos nyt siihen sun kysymykseen, että mistä me tiedetään, mitä monta tähtiä maailman on. hienosti nyt, nyt omasta mielestäni ainakin nivon nämä yhteen. Lähdetään siitä, että me halutaan tietää, mitä monta tähteä maailmankaikkeudessa on. No me pystytään tekemään sillä tavalla, että me lasketaan, lasketaan vaikka näkyvän aineen määrä, me pystytään näkyvän massan määrä, Uh, pystytään katsoa, että minkä verran tähdet, tähdet säteilee, me voidaan tähtien valo muuttaa tavallaan massaksi, la siis laskemalla, en puhu niin energian muuttamista massaksi, vaan se, että me nähdään, uh, jos sä näet konsertissa, uh, siellä tulee mukava slovaria ja ihmiset heiluttaa noita uh, sytkäreitä, niin sä pystyt laskemaan uh, liekkeen määrästä ja miten paljon siellä on suurimmiten ihmisiä. Ehkä tekee tämmöisen fiksun arvioon. Uh, samaan aikaan Aikaan niin kuin, että pystyt mittaamaan sen massan jotenkin jotain muuta kautta, äh, esimerkiksi pyörimisestä. Kun äh, me katsotaan miten galaksit pyörivät, me pystytään mittaamaan sen, sen massa. Äh, ja tästä me saadaan sitten, äh, me nähdään että mikä määrä siellä on äh, niin kuin massaa ja mikä määrä siellä on tähtiä, koska me massa saadaan mitattua pyörimisestä ja liikkeestä ja massa, ja tähti, tähtien määrä me saadaan, ja aineen määrä me saadaan mitattua vaikka valosta. No nyt sitten me huomataan, tai ollaan huomattu, että itse asiassa ää, siellä on paljon enemmän massaa kuin mitä siellä on tähtiä. Eli siellä on jotain, siellä on niin kuin, tähdet on sitä niin kuin valoisaa massaa, sitten siellä on jotain pimeää massaa, mitä me ei nähdä. Me ei meillä ole aavistustakaan, mitä se on. Me tiedetään, että se ei ole planeettoja, me tiedetään, että se ei ole mustia aukkoja. Me pystytään aika paljon niin sulkea pois, mutta siellä on jotain, jotain ainetta. On todennäköisesti jonkinlainen hiukkanen, mitä me ei vielä ole löydetty. Me nähdään, missä se on, me nähdään se jakauma, mutta me ei vaan niin pystytä hahmottamaan, että me ei tietysti, mitä se on. Nyt kun me tämä sama homma tehdään niin paitsi meidän galaksille, Anto meidän galaksille, joka, joka on viereinen niin iso galaksi, muille galakseille. joka puolella me voidaan mitata, minkä verran se laskee, minkä verran se on galaksia, ja suurin arvioida, minkä verran siellä on, se on ää, tähtiä jokaisessa, ja sitä tarvitaan. Tätä kautta me pystytään laskemaan suurin tähtien määrä. Eli me tiedetään, että meillä on... Meillä on tota, ää, Meillä on triljoonat, triljoonat ja ja septiljoonat sekaisin, mutta suurin mitä tiedetään, että meillä on ykkönen ja 22 nollaa, niin sen verran on 23 nollaa. Ihan hirveästi ei väliä tässä vaiheessa Joka tapauksessa enemmän kuin mitä me nyt pystytään käsittelemään tietoisesti. Niin monta tähteä maailmankaikkeudessa. Me päästetään siihen, että me lasketaan suurimmiten galaksien määrä, me tiedetään, minkä verran galakseissa on, on ainetta ja me pystytään arvioimaan. Ja sitten samalla me tiedetään, että minkä verran siellä on sitä, sitä ää, jokaista tämmöistä ainetta kohti on yli 2, kolme kertaa niin paljon tätä niin pimeä ainetta. Ää, ja sitten me laska, lasketaan tämä kaikki yhteen, niin me ollaan sillä että okei, tässä on tämä aineen määrä. Mutta sitten samaan aikaan me voidaan katsoa, ää, eli siinä on siis aine ja pimeä aine. Mutta samaan aikaan me pystytään katsomaan maailmankaikkeudesta, että miten maailmankaikkeus käyttäytyy kokonaisuutena, miten, me, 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 miten meidän maailmankaikkeus laajenee. Me voidaan siitä laskea, että minkä verran maailmankaikkeudessa on, on energiaa. Me katsotaan, että energia on myös kaikki valoja ja kaikki muut. Me lasketaan, että on näin ja näin paljon energiaa. Siitä osa on näkyvää massaa, osa on pimeätä massaa. Ja sitten kun me lasketaan nämä yhteen, me katsotaan, että siinä on edelleen suurin kolmasosa, mistä meillä on aavistustakaan, mitä se on. Me kutsutaan sitä pimeäksi energiaksi. meillä silloin me pystytään mittaamaan tiettyjä ominaisuuksia, mutta tiedetään, että se on, se on semmoinen, mikä aiheuttaa maailmankäyden äh, kiihtymän laajenemisen. Eli paitsi, että me laajennutaan, maailmankäyden laajenee koko ajan ja kasvaa. Se tekee niin jatkuvasti kiihtyvällä nopeudella. Eli, eli se käyttäytyy päinvastoin kuin normaali aine, joka taas sitten... Joo, jo, ja tämän, järkiä. niin, maailma, tämän niin pimeän aineen usein sanotaan, että se niin ominaisuutena on tavallaan, että se on niin negatiivinen, negatiivinen ää, ää, tavallaan, niin kuin, no, tavallaan negatiivinen gravitaatio ikään kuin, että mitä, mitä niin kuin, harvemmaksi se tulee, tai negatiivinen... Ää, No joo, tavallaan niin sillä on antigravitaatiovaikutus, eli, eli niin kuin, mutta ei, ei siinä mielessä kuin skifissä ajatellaan antigravitaatio, vaan, vaan paine toimii vähän eri suuntaan kuin, kuin, normaalisti. Eli normaalisti on, tavallaan negatiivinen paine. Eli normaalisti, jos meillä on, meillä on kaasua tai ainetta, että me laitetaan sitä pienempään tilaan, niin se paine kasvaa ja se pyrkii työntämään isompaan, isompaan Äh, niin kuin voimakkaammin itse hajalle. Ja jos me harvennetaan jotain, jotain kaasua, niin sitten se paine siellä pienenee. Mutta tällä pimeällä aineella tuntuu olevan eri, erilainen niin toisinpäin. Eli kun se har, niin kuin harvenee ja harvenee ja harvenee, niin se paine kasvaa enemmän ja enemmän, niin se alkaa laajentamaan vielä enemmän ja enemmän. Tästä meillä ei ole mitään... Teoreettisella fyysikolle ja kosmologialla on, on hiukan ajatuksia, mitä se pimeä energia on. Äh, mutta... mutta tota, ja me tiedetään suurin piirtein, minkä verran sitä olisi. Mutta... Äh, siitä, mitä se on, niin, niin tällä niin, kuin niin se menee, se menee niin kuin meidän, meidän ää, yli ää, siinä mielessä, että se, on, niin kuin, ää, se ei ole mitään ainetta, vaan se on, se on joku, joku maailmankaikkeuden rakenteen oma, oma tämmöinen niin syvempi ominaisuus. Joo. Eikö tähän, tähän pimeään aineeseen myös liittynyt teidän nimenomaan tähän kiihtyvään laajenemiseen, nyt ei siis mennä siihen sen pidemmälle, mutta, mut kysymyksenä vaan se, että että me ei ihan, tai Korjaa sitten, että jos mä oon väärässä, mutta me ei ihan täydellä varmuudella vielä pystytä sanoa, että, että mitä maailmankaikkeudelle pitkä käy, että et jatkuuko tämä kiihtyminen loputtomasti ja sitten jossain vaiheessa kaikki a, niin kun harvenee ja niin sitten energia tai massa on niin jotenkin niin levällään, että et, et, niin kun aine ei pysy enää kasassa, vaan sitten sit se on vain semmoista niin kun energiaa, joka ei jää, ja sitten sit tietenkään sen, sen myötä mikään elämä ei ole enää mahdollista vai käykö niin, että se, se jotenkin hidastuu ja sitten sit jotenkin niin kun jää jää vai käykö niin, että jossain vaiheessa se taas se alkaa kääntyä ja sitten Kyllä mä, niin, tulee nyky, niin, niin, crush. Niin, joo, joo siis tämä oli vielä silloin, kun mä opiskelin, niin tämä oli niin kuin, äh, oli, oli niin kuin Puhuttiin, että oli juuri tullut uusia, uusia tuloksia, mitkä näyttäisi nyt johtavan siihen tai todistavan että, tai näyttävän, että, että tämä, itse ikuinen laajeneminen jatkuu ja se tulee vielä kiihtyä. Tämä oli niin kuin silloin, silloin niin 1998-1999 ihan uutta. Äh, mutta, tota, Uh, ja nyt kaikki, mitä me nykyään ollaan havaittu, niin käytännössä tukee eli, eli, me ollaan voitu oikeastaan hylätä se optio, että, että tulisi tämmöinen big, uh, big crunch uudestaan, eli, eli niin kuin tämmöinen syklinen maailmankaikkeus. Uh, ja myös se, että jossain vaiheessa tämä niin kuin vaan pysähtyisi, vaan näyttää siltä, että, että niin kuin nyt laajeneminen kiihtyy ja kiihtyy ja kiihtyy ja, kiihtyy ja entisestään jatkuu. No. Siinä sit, jos, jos ihmisiä on vielä silloin, niin on sitten miettimistä, että miten, <laughs> miten siihen ongelmaan on. Hän oli tuolla, mä en nyt muista sitä niin turhaa edes viittaisin. Muistaakseni Max Tegmark on kirjoittanut siitä, että miten se, siinä vaiheessa kun se aina energia on niin levällään, että ruveta, puhun käytännössä enää niin kuin informaatiosta, että onko mahdollista ja on olemassa informaatiota siinä, siinä, vaiheessa universumin kehitystä. Mutta että siinä vaiheessa on hänen mielestä se on mahdollinen elinympäristö keinoälylle, nyt rupeaa menee tosi niin ihan mm. mutta kuitenkin. Kuulostaa toiselta podcastilta. samaa mieltä, että kuulostaa toiselta podcastilta. Mutta joo, se oli aika ja, kannattaa ja, lukea. Ja nämä, on, nämä, on todella mielenkiintoisia asioita ja toi on, toi on, jos tämä Fermin paradoksi, mä sanon, että se oli mulle henkilökohtaisesti niin semmoinen, mikä no ei nyt oikeasti pidä hereillä, mutta voisi pitää äh, yöllä, niin äh, tämä on toinen. Äh, että mitä oikeasti pitää pimeä energia on ja mitä maailmankäydellä oikeasti tulee tapahtumaan. Eikö, mä haluan vielä kysyä, että maailman helpommin kysymys. Eikö ensi Mars-lennolle olla viemässä jotain isoa poraa, jolla mennään syvälle sinne ja katsotaan, että onko siellä jotain pöpöjä? Mun mielestä näissä no on kyllä, näin. joo, siis oot, kyllä mun mielestä, niin kuin, jos Marsiin mennään, niin aina siellä kyllä niin nykyään halutaan tutkia sitä. Mutta mun mielestä sieltä halutaan nimenomaan katsoa, että onko siellä ollut niin jotain tämmöistä Ihan mahdollista, mä en ole tuohon perettynyt. nyt pitää jatkaa näitä seuraava, seuraavalla kerralla. Mutta hei, Kiitoksia meidän molemmille vieraille, kiitoksia katsojille ja kuuntelijoille. Jos tykkäsitte tästä podcastista, muistakaa pistää peukkoa ja tilatkaa kanava. Ja ensi kertaa.